Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkäät tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa tätä videota ja laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä kannattaa käydä tsekkaamassa verkko-osoite testoriginal.com. Sieltä löytyy muita meikäläisiä videoita, podcasteja sekä treeniohjelmia, valmennuksia, kehorakennuskouluja, kaikkeen treenaamiseen liittyvää, joten description boxissa on linkki testoriginal.comiin. Nähdään podcastin parissa. Minkä se julkaisi teillään se pätkä? Joo, siis sähän oot uskomattoman suosittu. Mä itse asiassa puhuin Melissalle tästä eilen, että jos vaikka vertaat, paljon sulla on seuraajia niin kuin somessa ja paljon sit, niin kuin jengi tykkää nähdä sinua, niin sun seuraajat on aika lojaaleja esimerkiksi, koska ne on aina katsomassa sun kontenttia ja tosi paljon aina kaikki, jos on lisää tuomoa. Mm. Että se on hyvä piirre, että monille ihmisille voi olla vaikka paljon seuraajia, mutta ne ei ole välttämättä niin lojaaleja, ne vaan tietää jonkun hahmon, mutta sulla on taas semmoinen tosi tiivis porukka, joka tykkää katsoa sua ja ne on aina kuuntelemassa kaikki sun jutut, niin se on hyvä merkki. Hyvä merkki, niin kuin, ei välttämättä Suomen kannalta, vaan mä menenkin puhun niin kuin ihmisyyden kannalta. Että niin kuin, kyllä, kyllä. Että, ihmiset oikeasti tykkää susta, mutta... Siis mulla oli, kun mä noin tovihommiakin, mitä mä oon tehnyt, niin välillä tuli asiakkaita ihan ravintolaan, vaan sen takia, että ne näkee meikäläisen siellä. Että ne tuli niin kuin... Mä ymmärrän, koska ei pelkästään, että siihen, niin kuin, jos sä menet vaikka ravintolaan juomaan tai tälleen. Sanotaan nyt näin. Mä menisin nyt Suomeen ja mä menen ravintolaan vetää perseet, niin kuin sille tarkoitukselle perseet. Ja jos mä oon perseessä, mä en pysty välttämättä puolustautumaan. Ja jos siellä nyt sattuu tulemaan joku ihminen, jonka isä mä oon vaikka nussinut tai jotain, tiedätkö, ja sillä on nyt pahoin fiiliksi mun kohta, niin on se kiva, että se ravintola portsari tuntee mut ja tuo mulle turvaa. Ja jos se tuntee, niin se vähän myös katsoo mun perää, tiedät se enemmän, tiedät se, you know, Freddy katsoo aina Freddy perää. Niin, se on hyvä merkki sillä, että jos jengi oikeasti tulee sen ravintolaan sun takia, niin ne niin kun kunnioittaa. Siinä on, se on tosi iso piirre tavallaan, ja mä ymmärrän sen kyllä niin kun asiakkaana myöskin, että sä valitse mieluummin sen ravintola joskus jopa portsarin takia. Kyllä, kyllä. Joo. Tykkäsit sä ovihommista? Joo, siis kyllä mä ovihommista tikkaan, mutta kyllä mä niinku sanon, että kyllä mä enemmänkin niitä hommia haluaisin tehdä mieluummin just sellaisessa paikkaa, mikä on niinku oikeasti semmoinen rauhallinen niinku mesta. Että kyllä toi Malmi kyllä semmoinen saatana erikoinen paikka. Ei mitään... Mitä positiivista sanottavaa, varsinkaan esimiestä. No mä oon kans vähän tehnyt, mä olin semmoisessa Räkälässä joskus. En tykännyt, mutta se oli vaan pakko, kun mä tarvin rahaa silloin. Ja sit mä oon parissa siistimmässä paikassa.
ja tapahtumissa sitten, niin, kun, niin ne on ihan kivoja, tiedätkö, että saa olla vaikka kanssakäymisissä ihmisten kanssa ja näin. Niin tota, ja mä en ollut silloin mitenkään Suomessa esillä tietystikään, niin se oli jotenkin eri meininki siinä, mutta ei no ole ikinä oikein mun juttu kuitenkaan sitten. No toi on just toi, niin kun toi on paska noissa olihommissa, että sit kun sä teet somea, niin sit kun sut tiedetään sitä kautta, ja sitten kun jengi saa kuulla, että sä oot jollain ovella, niin sit siitä sanakiri eteenpäin, että ei vittu, että nyt toi on tuolla, ja sit sinne alkaa tulla sitä, tiedätkö, porukkaa, niin en mä jotenkin niin kun, en hirveästi silleen ole sen takia digannut, että jos sais olla silleen kaikessa rauhassa omana itsenään, niin se olisi kivempi. Et nytkin mua kysyttiin tuossa lauantaille jonnekin, laitettiin viestiä, että olisiko kiinnostusta, en mä ole vielä vastannut mitään, että tota, niin, mikä ovi olisi kyseessä. Että, joo. Onko sinulla muuten sitten ikinä some tullut vastaan sitten tavallaan niin kuin omassa arkielämässä tai jossain tapahtumassa, niin kuin, että on. Ovella oli aika hauska keissi. Tota, niin siellä oli yksi jätkä, mikä oli oikeasti ihan feimi twitsaaja. Niin kuin twitsiin harrasti. Tämä oli joku BP-julkis vielä tämä jätkä. Tämä oli Big Brotherin jälkeen alkanut tekemään semmoista YouTube-matskua, että se on Thaimaassa ja kaikki oli niin hirveässä kännissä ja kuvasta sen kännitoilailu. Ja sitten se jatkoi sitä twitsissä sitä samaa hommaa. Muista kyseisen henkilön nimeä, ja totani, sitten totani, se tuli sinne kamerankaan sisälle, ja sitten mä ajattelin, että onko joku YouTube-juttu, niin kuin heitin tälleen näin, ja sitten se oli, että joo, tai tuommoista niin kuin Twitchia kuvaillaan tuossa noin, mutta okei, okay, joo, että totani, itsekin tullut välillä tehtyä, tota, heitin jotain, tiedätkö, tällaista tyyliä, ja sitten se oli, mitä totani, ajaa, onko sulla joku nimimerkki, ja sitten mä sanoin, että joo, totani, että se möykkynä tuossa tullut tehty, ja vittu, sä mainitsin sen te möykyn, niin sen koko Twitchin kommenttikenttä kohdistui vaan meikäläiselle pelkästään. Kaikki kommentit. Se oli sen jälkeen se jätkä silleen, että ei vittu, jätkä joku ihan vittu feimi vittu ihan oikeasti. Että kaikki kommentit niin kuin tulee täältä vaan koko aika sulle, että voiko mä vetää jätkästä jonkun haastattelun tuossa kohtaa, jotain niin kuin höpötellä niitä näin. Sitten mä olin, että joo, että voidaan me jubailla. Ja jubailtiin hetki siinä ja sitten se oli, että joo, tämä kyseli sulta tällaista ja bla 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 vastaili. Ja no sitten mä tein siinä duunia ja sitten se alkoi kävellä sen kameran kautta, että se koko aika mun perässä. Sitten mä olin silleen, että vittu, että nyt tämä niinku yrittää tietysti keuliin meikäläisellä, niinku jo, että niinku, et hakee sitä mun kautta sitä huomioon vielä enemmän niinku omaa matskuunsa. Mä menin laulaa karaokeisiin, kun oli sellainen hiljainen hetki, niin se tulee kuvaamaan, kun mä laulan karaokeen. Mä sanoin, että hei, nyt ihan oikeasti, että voisiko nyt mennä tuon kameran kanssa pois? Nyt mä haluaisin niin kuin olla rauhassa ja sitten tehdä duunini tässä. Ja jos mä laulan karaoke, niin laulan niin kuin rauhassa ja tälleen. Sitten oli silleen, että joo, että sorry oikeasti. Että kiitti niin kuin vielä, että sai jubailla sunkaan. Ja joo, että on noit ollut. Ja mä muistan silloin, kun mä en ollut mitenkään nimellisesti vielä, mua ei silleen tiedetty. Mutta mä tein aktiivisesti aika paljon totani, Keravalla, kun mä asuin, niin mä tein YouTube-liveä, missä mä aika avoimesti puhuin asioista ja kerroin omat mielipiteeni ja tällainen, ja siellä oli paljon katsojia. Niin Keravalla mä en saanut olla rauhassa. Mä en oikeasti. Mulla oli siis toi sama, koska aina kun mä vaihdoin paikkakuntaa, niin mä sanoin rauhassa, että jos olin Porvoossa, niin ei ollut mitään. Se oli ihan ok. Joskus joku saattoi, mutta mä olin Porvoon kasvatti, tiedätkö? Ei ole mitään ongelmia. Saa mennä kaupassa rauhassa näin. Auta armi, jos mä menin toiselle paikkakunnalle. Ihan sama. Mä menin vittu jokin saatana Lapissa, kun on ollut kerran, tai se on niin kuin Keski-Suomessa. Siis mitä pidemmälle meni Porvoosta, niin sitä isompi se reaktio aina oli. Mitä sä täällä, tiedätkö? Ja niin, se niin huuto. Mä muistan yhden tilanteen, kun oltiin just ennen kuin lähtiin Suomesta Melissan kanssa, niin mä olin jossain Mellun luona, ja mä olin siinä oli niin kuin Mellun kavereita myös, niin kuin, että Mellun kaverit näki mut ekan kerran, niin kuin, että kuka Mellulla on nyt joku mies. Ja ne ei tiennyt yhtään, kuka mä olin. Siinä me oltiin jossain kävelti, jossain kadulla, jossain
missä vitussa meillä luosu, järven päässä. Niin tota, siellä sitten tota, jotkut ihmiset vaan niinku näki mut kadulla ja siitä tuli tästä, saaks mä ottaa kuva? Ja niinku ihmiset tuli ottaa kuvia ja jonot. Sä oot jo vitu mahtava tyyppi, vitu mä tykkään susta. Ja hirveet setit. Se meidän luun kaverit on vaan silleen, että kuka vittu tää äijä on? Niin, että ihmiset tuli. Niin, se oli vähän outo, ihan kun mä olisin joku vittu superjulkisti. Ja että se, kun niin, ihmiset niin, tulee niin levittää sun tyyli punaista mattoa sun eteen. Ja kaikki sille, kuka vittu tää äijä? Pitäisikö mun tuntea tää jostain? Niin, kun ne reaktiot oli vaan tosi niin kuin yli aina, tiedätkö, kun sä olit poissa sieltä paikkakunnalta, sä meet johonkin ja sitten joku, jonne näkee sut, niin tota. Mutta no se on hieno juttu ihmiset, älkää siis omalla tavalla, koska suomalaisethan on tosi varautuneita, me ollaan tosi niin kuin, ei voi olla esillä, ei voi niin kuin, vaan, me tiedetään, vain suomalainen tekee näin. Sä näet joku 10 vuotta sitten vanhan kaverin kadulla. Sä näet sen, sä katsot maahan, koska sä et halua sitä kontaktia, sä et halua jäädä keskustelemaan, en mä tiedä tunteeksi toi, tiedätkö, jossain missä tahansa muualla maailmassa, niin sä oot sen, mitä vittu on 10 vuoteen, tiedätkö, niin kun se reaktio tälleen, jos sä näet joku vanha koulukaverin, mutta nykyään se, tai jotenkin Suomessa ihmiset on vähän varautuneita, niin sit se on taas kiva välillä nähdä sitä kääntöpuoltakin, että ihmiset osaakin sitten niin kuin olla. Kyllä, mullakin on täälläkin mulla on niin kuin oma, mua kutsutaan tietyillä nimillä. Täällä teinit kutsuu esimerkiksi silloin, kun mulla oli helvetinmoinen rusketus päällä, mua kutsuttiin täällä näin varsinkin, niin kaikki kutsu. Kesällä varsinkin, niin mua kutsuttiin Maudulan Dwayne Johnsoniksi. Kutsu kaikki teinit mua. Ai, toi on muuten hyvä. Mä näen, mistä toi tulee. Kyllä sulla on vähänkin rusketus, niin sulla on vähän samanlainen sen päämuoto kuin sille. Ja hyvä veto. Ja sit jotkut kutsu, silloin aina kun mulla oli joku, kun Heatillähän oli aika usein, niin silloin oli just joku vihreän tyylinen tommonen pelipaita. Ja niin, aina kun mulla on välillä ollut sellainen Bostonin pelipaita esimerkiksi päällä tai jotain, ja kävelit täällä näin, niin sit on ollut silleen, että äijä näyttää ihan Phil Heatiltä, ja ihan Phil Heatin näköinen. Ja sit täällä on tosi paljon, niin kuin, jengi haluaa yhteiskuvia, ja niin kuin, se on ihan käsittämätön. Kerran tuli bussista, yksi jätkä tuli ulos. Tämän paikkakunnalla asuva tyyppi tuli Dösast ulos. Sitten se oli saman tien kaivu kamera esille ja sanoi, että voidaanko ottaa selfieä? Sitten mä olin silleen, no otetaan vaan. Mä olin vähän, tietysti, sille, mä olin ihan kuistilla, niin, että se tuli niin puskisti, että sinne kaveri silleen, että voidaanko ottaa kuvaa? Sitten mä olin, että otetaan vaan. Niin kuin. Mutta siis kyllä mäkin on, mä oon nykyään myös silleen, niin, että mä oon välillä vähän, että jos joku tulee kysyä, että niin kuin varsinkin kun ovella, kun on tehnyt hommia, niin joku on kysynyt, että mistä mä tiedän sut? Mä olin, että jaa, en tiedä, että ehkä ollaan joskus jossain törmät. Ei, kun mä oon nähnyt sut jossain. Sitten kun on ollut TV-mainoksissakin ja tälleen, sit sut, mä oon nähnyt sut jossain. Sitten mä olin, että no voi olla, että ollaan joskus törmätty jossain. Sitten sit, ei vittu, oot sä ollut Maikkarin mainoksessa? Mä olin, että no, mä saattanut vilahtaa siellä. Mä en tiedä, kun mä haluun, että sä niin kuin, olla mahdollisimman paljon niin kuin itteni silleen nykyään. Et niin kuin mä en halua sitä, että koko aika niin kun tulee, mutta mä oon sanonut, että mulle saa tulla juttelemaan ja tälleen. Ja nyt viime aikoina musta tuntuu, että mulle ei ole uskaltanut tulla jengi juttelemaan, kun mä oon esimerkiksi Maunulan liikuntahallin, niin mä oon viime aikoina välillä vähän pinnakireillä, kun siellä on pari semmoista tilannetta. Mä otin itse asiassa yhdelle mun uudelle YouTube-pätkälle, otin sen asian esille. Tuolla salilla on niin vitun sikamaisia niin kuin vanhemmat ihmiset, oikeasti. Siis voitko kuvitella, että mä menen penkkipunneruspenkille, salilla on kaikki penkit, missä sä pystyisit istumaan, missä pystyisit tekemään vaikka hauiskääntöä käsipainoilla ja tälleen. Kaikki penkit varattuja. Pakko mennä penkkipunneruspenkille hetkellisesti, että teen siinä sen mun hauiskääntösarjan. Menen istu siihen penkille. Vittu, sä tonkkaa mun selän taakse vanha pappa ja vittu ottaa sit penkkipunnerustelineen ja sen tangon vittu jo alkaa vääntää hauiskääntöä siinä mun selän takana. Pikkasen kun oli, tiiätsä, vähän semmonen, tiiätsä, kun oli semmonen tommonen hajurako, kun kaveri on siinä mun selän takana silleen. Oli silleen, että mä mietin 2 kertaa, että vittu, lyönkö. Sitten mä olin silleen, että onneksi mulla on pitkä pinna nykyään. Otin vaan, tiiätsä, happea, nousi ylös siitä, yritin etsiä vaan, että lyödäänkö mä joku toisen penkin, mihin mä menin tekemään ja rauhoituin. Sitten tulee semmonen vanha-aikaisen, vanhan liiton, sen old school podari,
mitä mä en silleen, tutut kasvot, mutta en osannut yhdistää, ketä hän oli, mutta hän ties mut, tuli juttelemaan mulle, jupailtiin, siis mä oon silleen, että vittu, että kun meinas mennä äsken hermot, sanoin, että mä näin sen tilanteen, ja mä mietin siinä kohti, että ei ottaa vittu sitä niskastakin, ja heittää sen niskaperse ottelisiin. Sitten mä olin silleen, että onneksi nykyään on pitkä pinna, kun on tehnyt noita Tobi-hommista, se oli, että no vittu, se on hyvä. Ja eilen oli vähän samankaltainen tilanne, kuvasin niin kuin treenipätkää siinä, olin niin kuin varannut, että mä menen tuohon, tekee loppuun, mulla on tietty, niin kuin, mitä mä teen, vatsat ja kaikki. Niin selkäpenkillä oli menossa niin kuin, ottaa jumppaamaan alaselkää. Ja olin, halusin sen niin kuin, ottaa siihen, kun otin vatsasarjat videolle. Halusin sen ottaa niin kuin, siihen nauhalle vähän niin kuin asettelin kameraa. Olin menossa, niin kuin, kaveri hyppää saman tien siihen. Niin kuin. Sitten mä katson tälleen näistä, että on vittu tosissas. Sitten mä olin vaan silleen. Joo, mä menen tuonne jumppahuoneeseen, vittu mä teen jumppakepin tämän liikkeen ihan sama. Ei jaksa kuluttaa siis energiaa raivoamassa. Toi on vaikee, mä ite en oo hirveesti, tai mä en muista enää, millä se on olla niinku julkisella salilla, tai varsinkaan semmoisella salilla, missä on treenaa ihmisiä, jotka ei välttämättä ymmärrä nyt tätä niin sanottua salietikettiä, elikkä siihen etikettiin nyt ei välttämättä kuulu se, että sun täytyy varoa tai välittää paskaa katoa sen kamerasta, että jos kamera kuvaa sen ja saat sieltä, sit sun ei tarvitse välittää, mä tarvitsen niin tällä salietikettiä, vaan esimerkiksi siitä, että jos mä vaikka teen käsi, tai joku toinen ihminen tekee käsipainopenkkipunnerusta ihan normipenkillä siinä käsipainotelineellä, niin sit ympäriltä sit vierestä ei kuljeta silloin. Se on niinku salietiketti, että sä et mene siitä läheltä, no kyllä mä tästä mahun, vaan sä kierrät vähintäänkin metrin, sä annat sille sen tilan, sen ihmisen tarvii mahdollisesti tiputtaa se käsipaino yhtäkkiä maahan, ja se ei todellakaan voi olla varmassa sun varpaita, tai sä et mene ottaa sen edestä just vaikka käsipainoja, jos se tekee vaikka pystypunnerusta tälleen, niin sä et mene heti siitä vierestä niinku häiritse, tai jos joku on kyykkäämässä, niin sä et mene ottaa sieltä sen kyykkyräkistä jostain alhaalta painoa, sillä välillä, kun se toinen tekee sen ja mene sen tielle siihen. Että sä anna toiselle ihmiselle sen niin kuin, oman tilansa, esimerkiksi niin tätä kutsutaan niin kuin salietiketiksi, tai se, että sä et jätä sun jotain penkkiä täysin limaseksi, jos sä hikoilet ihan vitusti, niin sulla on hikipyyhe siinä ja sä pyyhit sen sit mukaan siitä. Mm. Tai että sä salietikettiin kuuluu se, että sä et alla levittää niitä sun aminohappoja ja kreatiinijauheita pitkin sitä salipukkaria, tiedät sä, sille, että se leviää ihan joka puolelle ja niin magnesiumi sotketaan joka puolelle. Ja tää ei kuulu välttämättä siihen niinku salietikettiin, tai just se pyyhitään niin, siis, laitteita, niin tiedät sä, niinku, että niin ja sitten yleiset, niin kuin yleisissä käytöstavoista meinaa sitäkin, että niin kuin oikeasti nuorista, nuoretkin vittu käyttäytyy, on sielläkin sitä sikamaistoimintaa, mutta nuoristakin niin kuin käyttäytyy oikeasti tänä päivänä niin kuin asiallisemmin. Ja sitten tällaiset vanhan liiton podarit oikeasti, mitkä niin kuin tietää sen ja on nähnyt sitä treenimaailmaa vittu iät ja ajat, niin on ne käytöstavat sillä tavalla, että hei anteeksi, teet sä tässä? Yeah, ei tota niin, kyllä. Voinko mä tehdä välissä? Kaveri, tääkin kaveri vittu menee suoraan siihen selkäpenkille, kun mä olin just menossa siihen. Ja vittu kiilaa siihen saman tien siihen eteen. Sitten mä olin vaan silleen, tietysti, että en mä jaksa vittu. En mä jaksa, tietysti, niin kuin sanoa asiasta. Välillä mulla on silleen, että mä katson jotkut asiat sormien läpi. Mut sitten kun mulla oikeasti vittu menee ne hermot, niin ne menee alta aika yksikö. Että mä räjähdän sit totaalia. Sit siellä salilla voi olla, että siellä ei vähän aikaa reenaa niin paljon porukkaa, kun mä vittu älähdän siellä. Mut niinku oikeesti, että se, että joutuu sanoa niin naurettavankin yksinkertaisesta asiasta. Just se, että et sä vittu mene, jos tyyppi on penkkipunnerus penkillä, vittu, sä oot niinku istut puolesvälis penkkiä tyyliin, ja väännät siinä hauiskääntöä käsipainoilla, niin kaveri tulee sun selkää melkein kiinni, vittu, omalla selällä, ja alkaa vääntää jotain vittu hauiskääntöä siinä niinku tangolla, että ottaa sit penkkipunnerustelineestä se. Niin kyllä siinä kohti heräs vähän silleen, että hei vittu, haloo, vittu vanha kyrpä, voitko painua vittua siitä mun selän takaa? Niin, siis en mä välttämättä halus nostaa, niin kuin, tai sillä sanotaan, että sä et halua nostaa painoa
toisen ihmisen yläpuolella. Niin kuin teet sä, että jos siellä on niin tanko sun pään yläpuolella, niin se on ehkä sellainen, okei, nyt on ehkä vähän liian lähellä, tiedät sä. Että kyllä. Vaikka varmasti jaksaa pitää kiinni tangosta, se ei tipu sinne näpeistä, mutta silti. Niin kuin, että niin ja sitten kun tiedät, niin, ja sitten sä tiedät nämä vitun vanhat papat, kun alkaa vääntää sitä hauiskääntöä vähän enemmän, niin on se tekniikka, niin se on tällaista, että se vittu selkä nykii sinne taaksepäin, niin sehän hakkaa sun selkää siinä, niin kun sä yrität itse vääntää sitä. Niin kuin. Joo. Mitäs muita salietikettisääntöjä on? Voidaan opettaa tässä nyt ihmisille, tehdä semmoinen lista oikein, että jos sä oot 18-vuotias ja sä teet vaikka ekan kerran salille, niin ne painot vittuun sieltä telineestä ensinnäkin ja painot omille paikoille, jumalauta. Et ei sanotaan, olla... että siivon jälkeen, sanotaan, että nimenomaan, jos sä otat painot, niin laita ne takaisin, älä jätä laitteeseen niitä painoja, että se alue, mihin sä meet, niin sen kuuluu sinne, että vähintäänkin samalta, kun sä lähet siitä, kun sä tulit sinne. Mieluusti vielä paremmalta, jos siinä sattuu olemaan toisen ihmisen paino jäänyt, niin sä siivot senkin siitä sitten, tiedätkö? Tälleen se sali pysyy niinku käyttökelpoisena kaikille esimerkiksi. Ja sitten kun itse on joutunut joskus niinku ylläpitää tiettyjen salien niinku siisteyttä, että esimerkiksi jos on saanut käydä jollain salilla, tiedätkö, silleen niin, että niinku ilmatteeksi tälle, niin se, että miten vitun vaikeaa on laittaa ne painot niin kuin niille omille paikoille, esimerkiksi painojärjestyksessä, jos niillä on oikeasti omat paikat. Mm. Koska mikä vittumaisempaa on se, että kun sä oot jollain tietyllä painolla treenaamassa, ja ne on siinä telineellä, ne kyseiset kaikki painot, niin kiva alkaa poimia sieltä, tiedätkö, kaikkien muiden painojen välistä tiettyjä painoja. Niin kuin, että tuollakin on niin ihmeellisesti vittu jengi laittaa tuolla salilla, että kaikki pienet kaksipuolikkaat, vitoset, kympit laitetaan sinne ihan niin kuin perälle, ja sitten työnnetään siihen kaikki kaksivitoset, kaksikymppiset, viistoistaset siihen eteen. Että niin kuin... Mutta se on ehkä sitten myöskin salin pitäjistä kiinni, että mä sanon, että toi on vähän paska sali. Että salin pitäjää, siellä pitää olla selkeät merkit, selkeät paikat, että tyhmempikin tajua ja selkeästi lukea säännöt ja ilmoittaa säännöt kaikille. Että toi kyllä myöskin sitten, että mä voisin sanoa, että tuo on vähän huono sali, tai kuulostaa sieltä, että on vähän... Niin. No, kaupungin, mitä voi olettaa, siis salinahan toi on ihan niin kuin laitteineen päivineen niin kuin on hyvä sali tykkään, mutta siis kaupungin salit nyt on kaupungin sali, ei niistä voi niin kuin silleen, mitä niistä voi hirveästi niin kuin valittaa, että niissä on melkein jokaisessa omat miinuspuolensa, että mitä mä nyt oon jutellut, just mitä tulee, no ehkä kuntokellari on varmaan Kontulaa ehkä vähän siistimmin noista kaupungin salaista, kun siellä kumminkin järjestetään niitä kaikkia voimannostokisojakin. Mutta sitten taas niin kuin Myllikkä, sitten toi Maunolla liikuntahalli, sitten mitä tulee varsinkin Töölön kisahalliin, niin niissä on vähän miten sattuu niitä painoja, mutta... Joo, no mä en ole ikinä kunnallisia saleja treenannut, nykyään mulla on oma sali, niin tota... Niin, no sulla on helppo. Siis sille. Joo, sillä tota siinä on ehkä se, että kun on toi oma sali, niin pystyy niinku irtiottamaan niistä treeneistä ihan eri tavalla, tiedätkö, kun siellä ei ole muita häiriöitä, eikä mulla on valitse biisin, mä klikkaan biisi soimaan stereoista just sarjaa varten, mä valitsen jokaista sarjaa varten oman biisin, kamera on siinä koko ajan omalla paikalla, mun tarvitsisi siirtää sitä tai mitään. Että se laita vaan kuvaamaan, niin se kuvaa se sarja sitten mulle somea. Ja, se on niin kuin täydellinen platformi. Että se tavallaan kehorakennuskin on sitä, että me rakennetaan tai yritetään rakentaa itsellemme mahdollisimman hyvä ja täydellinen helppo ympäristö, jotta me voidaan suorittaa sitä meidän suunnitelman ravinnon ja treenaamisen suhteen. Niin toi oma sali on tosi iso etulyöntiasema, hyvä työkalu siinä, että mä oon rakentanut, koska mä voin mennä salille just silloin, kun mä haluan. Mun ei tarvitse reissata sinne, mä oon tosi lähellä kotoa, ei voi unohtaa jotain kotiin, tiedätkö, tai jos mä tarvitsen päästä palkkariin tai suihkuun, mitä ikinä ruoka, niin kaikki on siinä lähellä, tiedätkö, niin siinä mielessä on tosi vittu, hyvä. Vittu, niin unelma. Onhan se dream coming true, kyllä. Mutta sen verran täytyy sanoa vielä, että mulla tulee mieleen, kun mä treenasin aikanaan siellä taloyhtiön Punttiksella, mihin niinku,
tietyt oli sen sali ylläpitäjä. Mä olin yksi sali ylläpitäjä, sitten mä sain oma avaimen sinne ja piti pitää se siisteys yllä. Ja siellä oli just omat stereot, mistä sä sait laittaa omat musat kaikkien sarjojen välille. Se oli niin, niin siistiä, että siis se oli niin kuin kirjaimellisesti tuli semmoinen olo, että se oli vaikka se ei oikeasti ollut, mutta se, että kun sä olet se ylläpitäjä, niin kun se olisi ollut oma sali, niin se oli tosi mageet silloin. Että siellä riitti laitteet silleen ihan hyvin ja pystyi niin kuin tekemään kaikki treenit ja tolleen noin. Me oltiin ottamassa katsoja kysymyksiä tähän jaksoon, se oli jakson idea, mutta anteeksi vai ihmisiä, mutta kaikki näitä kysymykset ihan paskoja. Ei ole ihan kaikki, mutta siis täällä on yksi tyyppi, joka laittoi monta kysymystä, siellä ei yhtäkään fiksua kysymystä. Joku, no tässä kysyy, tämä sama ei kysy, että Berghainissa, kun mä oon käynyt Berghainissa, niin kerro jotain siitä, no en tiennyt, että maailmassa on paikkoja, jotka olisi niin mun mielestä niin kuin fucked up, että se oli jotenkin uskomatonta, kun mä istuin siellä, olisiko ollut toka vuorokausi, kun Berghain on sellainen paikka, että siellä alkaa bileet perjantaina iltapäivällä ja ne saattaa loppua tiistaina, että se niin kuin 4-5 päivää saattaa pyöriä semmoista niin kuin ihan täyttä raidaamista, niin olisiko ollut toka päivä, niin mä istuin siellä mun friendin kanssa, mä vaan mietin, että miten tällainen paikka voi olla, ja tää on näin lähellä Suomea, että se on 2 tuntia mä Suomesta, ja on tällainen paikka, koska siellä niinku, ei sitä voi niinku selittää niinku sanoin, vaikka mä kertoisin asioita, mitä siellä oli ja näkyi ja tapahtui, niin sitä tunnetta, sitä hajua, sitä lämpöä, sitä kosteutta, niitä musiikkeja, niitä ihmisiä, niitä ei voi selittää, mutta se oli niin kuin aikuisten Disneylandi. Elon Muskhan yritti, halusi mennä sinne, ne ei päästy esimerkiksi Elon Muskiin sinne klubille sisään. Kaikki, jotka ihmiset, jotka on käynyt siellä klubilla, ymmärtää ja tietää, minkä takia sitä ei päästetty sinne sisälle. Mutta en mä oikein voi niin kuin sanoa se muuta kuin, että aikamoinen paikka, aikamoiset 3-4 päivää siellä vietettiin sit kaverin kanssa ja ei ole sen jälkeen hirveästi baarit enää maistunut. Enpä oikein missään käynyt juhlimassa sen jälkeen. Niin. Onks äijä, kun mä en ole silleen sun vanhempia noita videoita, mä oon noit jotain, mitä sä oot nyt uudempia jotain tehnyt, julkaissut tonne just tubeekin, mikä se oli se yksi, missä sä vedit sen räppipätkän ja tälleen näin. Niin oot sä siinä Ajahuassa jutussa käynyt? Joo, Ajahuassa kyllä. Niin. Se on vähän niin kuin meidän uskonto. Oikeastaan, että en mä tiedä montako ajan huoskaan, ehkä 15. Ehkä okay. 15. DMT:tä käyn joku toiset 15 kertaa, 20 kertaa. Kävikö sulla siinä ensimmäisellä kerralla, missä sä olit, niin näit sä tai ihan vitu diippiä sitten, menit se ihan sokkiin. Niin kuin ajan huoskassa vai niin. Vai no kun, mä en tiedä, oliko se ajahuoska, kun just mun frendi just meni käymään, että se on ollut just tällaisella reissulla, niin se vaan laittoi mulle ihan vitusti viesti, ja se oli ihan paskana, ihan paniikissa vittu siellä, ja kertoi niin mulle, ja mä joudin rauhoitella sitä ihan helvetisti. Niin kuin. Joo, on se aika elämän mullistava, niin kuin, että sanotaan näin, että monet ihmiset sanoo, että se on niiden elämän merkittävin kokemus ja jopa merkittävämpää kuin oman esikoisen syntymä. Että jos joku nainen sanoo, että tuo oli isompi juttu kuin se, kun oma lapsi syntyi, niin se kertoo aika paljon siitä voimakkuudesta, siitä kuinka se. Että mä useasti aina kun mä oon ollut se, mä oon sanonut, että eipä oikeastaan mitään merkittävämpää kuin tämä. Että mä oon aika lailla koko mun elämän ja tämänkin sen tilanteenkin elän sen perusteella, mitä se mulle on ajahuoskassa kerrottu, että mäkin niin kuin kirjaimellisesti jäätiin tänne Brasiliaan asumaan niiden ohjeiden takia. Mä menin, mihin ajahuaska mua ohjas. Se on niinku oikeastaan semmoinen niinku mun elämän kompassi, jos näin voi sanoa, kartturi. Että kyllä jos joku ihmiset miettii, että mä vedän paljon psykedeelejä ja näin, niin mulle esimerkiksi ekassa DMT:ssä mulle sanottiin, että sun täytyy mennä maailmalle ja lentää vapaana kuin lintu. Mennä maailmalle, lennä vapaana kuin lintu, löydä sun polku. Tälleen mulle sanottiin, että no, kai mä sitten myyn kaiken, mitä mulla omistan,
kaikki tavarat vai nappaa repus ja lähde maailmalle. En mä tiedä. Kaikki kysyy, mihin sä mä lähettiin, mutta mihin sä meet? En mä tiedä, mä menen pois, mä en tiedä milloin mä lähden, mutta mun nyt pitää lähteä, mulla annettiin ohjeet. Mihin sä meet? Miten? No vittu, mä menen vaikka maailman ympäri, että mä sain niin kuin ihmiset hiljaiseksi, niin kuin siitä mä sanoin niin kuin around the world, niin kuin, että mä vaan vittu vaikka maailman ympäri, en tiedä, mä vaan lähden johonkin ja katon mihin tuuli mut kuljettaa tyylisesti, että mä niin kuin myös elän tosi paljon niiden ohjeiden mukaan, että mä en ole vaan, että mä menen trippaamaan ja sit oli kiva, vaan okei, okay. Sitten mulle kerrottiin näin ja sitten mä toimin sillä tapaa myöskin, että se niin kuin, mun koko elämä perustuu siihen, että se, mulla on vaan erilainen ehkä perspektiivi noihin kuin monella muulla ihmisellä. Mutta ajahuoskasta, niin se on vahva, se on enemmän feminiininen energia. Olen nähnyt paljon entiteettejä ajahuoskan aikana, eli henkiä, energioita on tullut puhumaan mulle tuon puoleisesta tai mistä ikinä ne tuleekaan. Ja kertonut mulle asioita, näyttänyt mulle asioita, kertonut mulle tulevaisuutta ja ne on tapahtunut, mitä Nana on kertonut mulle, niin mulla ei mitään semmoista, mulla on jopa kerrottu niin kuin elämän aikajana ja tästä moni nyt suuttuu ja vetää herden enää kertoa YouTube-kommenttia jotain, mutta siis niin kuin käytännössä mun elämän aikajana mulla on näytetty, eli jos mä valitsen tämän polun, sä elät ja kuolet tähän pisteeseen asti, jos sä valitset tämän polun, sulla on pidempi elämä, sulla on tällainen, että nämä asiat tapahtuu. Sori, keskeytä, mutta ei siis mä oon itse saatana henkinen ihminen. Mä uskon näihin äijän hömötyksiin. Sen takia mä jotenkin, mä oon halunnut jo pitkään, että niinku olisi niin vitun makea jutella näistä, että se jutuisi silleen. Koska näistä ei tiedä, että näistä asioista ei voi vaan jutella ihan kenen tahansa kanssa. Ja totani, ton polkujutun mä tiedän, mä oon kuullut ton aikaisemminkin ja mä itse uskon ton, mitä sä selitit justiin. Ja mua se kiinnosti, että sä oot siitä puhunut, mä muistan ollaanko mä käyty se keskustelu äijän kanssa niin tämän rekordaamisen ulkopuolella. Se, että kun sulle tuli se poika puhumaan, mistä sä kerroit. Oliko se joku sieni juttu? Vai mikä se oli? Se oli minä itse, se oli just se oli niin kuin minä itse. Kun mä en oikein tiedä, minkä ikäinen se oli vaan niin kuin, mä näin sen niin kuin minä, joka oli vielä viaton, ja sitä ei ollut muokannut ulkopuolinen maailma. Tiedätkö, viaton lapsi Timo, tiedätkö, koska kun me eletään, me koetaan. Eli niin kuin semmoinen täysin avoin vähän niin kuin kaikelle. Niin kuin puhdas mun sielu, vielä semmoinen, mikä nimenomaan. Ei ole mitenkään, niin kuin, siihen ei ole vielä tapahtunut tavallaan mitään. Niin se oli niin kuin meikäläinen lapsena, ja se alkoi haastattelemaan. Että se tavallaan se mun eka DMT-kokemus oli, että mä niin kuin, ja sitten mä lähdin sinne, ja sitten niin kuin kaikki meni mustaksi, ja sitten yhtäkkiä mä olin ihan pelkässä mustuudessa, ja siinä näkyy vaan semmoinen pieni piste, ja se pieni piste alkoi tulla koko ajan isommaksi. Se mä laskeudun se pisteen luokkeen, se piste oli niin kuin minä, hahmona, joku 7-8-9-vuotias. Sitten mä vaan laskeudun sen eteen, mä vaan katon itteeni siinä. Ja sitten se 7-vuotias Timo vaan sano näin, ootko sä tyytyväinen? Ootko sä nyt onnellinen sun elämässä? Ja mulla oli just elämäni pahin tilanne. Mä olin masentunut niin pahasti, että mä olin suunnitellut jo itsemurhaa. Mä olin avioero alla. Mikään ei kiinnostanut, maistunut miltään. Ja elämä oli ihan paskaa, tiedätkö? Mä olin ihan sellainen, että mitä vittua mä nyt teen, tiedätkö? Ja sitten se vaan oli silleen, että oot sä tyytyväinen nyt sun elämässä, mitä sä oot saanut aikaa? Sitten mä olin vaan silleen, että en. No haluatko olla täällä, oot sä onnellinen? Mitä sä oikein teet? Sä et ole yhtään siinä, missä sun pitäisi olla. Sä oot ihan hukassa. Se on vaan ihan hiljaa. Sitten se on niin kuin, että mikä sua estää, onko sulla jotain kahleita? Mä sanoin, että ei. Miksi et sä lennä? Sä osaat lentää. Miksi et sä lennä? Mä sanoin, mitä sä tarkoitat? Lennä, me pois. Sun täytyy lentää korkealle, niin korkealle, että sä näet koko maailman. Ja sit kun sä näet sun koko maailman, sä näet sun polun. Ja sun täytyy lentää sitä polkua pitkin ja mennä eteenpäin sitä polkua. Lennä vapaasti, lähde maailmalle, lennä, lähde täältä pois. Ja sit antoi mulle muistoja mun lapsuudesta ja muuta. Niin sellaisia flashbackkeja, kun mä oon ollut jossain mun muut sylissä ja se on ruokkinut mua. Ja mä muistan lapsuudessa, kun mä 3-vuotias, mä oon leikkinut mun broidin kanssa, kun mä asuttiin jossain Espoossa. Ja asioita ihan uskomattomia muistoja vaan. Niin kuin, ja sit mä tuun backiin sieltä, niin mun
masennus oli kadonnut. Mä en ehkä tajunnut sitä siinä saman tien, mutta mä tajusin sen myöhemmin, kun mä olin ihan niin kuin, että mitä vittu, niin kuin elämä vaan niin käynnistyi uudestaan, tiedät sä. Ja tää on sillain paska juttu just, tai se, mä tuon tähän, siis kun sä muistat Johanneksen Loiman. Joo, joo. Me oltiin Johanneksen kanssa samaikäisiä, me jotain juteltiin, tiedät sä, ja sitten Johanneksella oli niin kuin, me oltiin vähän niin kuin samaa tietä, ei nyt samaa, mutta molemmat oli samaikäisiä boidareita ja tämmösiä, ja näin, ja sitten Johanneksella oli käytännössä sama tilanne, ja mä pelastuin noin helposti, ja Johannes ei. Mä tiedän, että Johanneskin oli käynyt kyseisessä hoitomuodossa, ja se ei ollut tapahtunut mitään. Ja se oli menossa, Johannes oli menossa ajahuoskaan parin viikon päästä, mutta se ei sitten jaksanut enää, sitten se lähti itse, mutta siinä mielessä vaan niin kuin, toi Johannes-juttu ja kaikki toi, mikä mulla oli silloin, niin se herättää aika paljon erilaisia tunteita musta, tiedät sä, ja se on niin kuin aika kautta, jota niin kuin mä en niin kuin enää niin kuin tunnista millään tapaa itsekseni, että se ihminen, joka oli silloin ja ennen sitä, niin en mä enää tunne sitä Timoa, tiedät sä, tuntuu, että se on jotenkin niin, niin kaukaisuudessa. Siitä on yli 3 vuotta nyt kyllä aikaa. Että. Miten, onko tuota ajahuoska-juttuja tuommoista, onko mitä kärryy siitä, että onko niitä vaan niitä juttuja niin ulkomaille, että niitä ei Suomessa järjestä missään? Suomessa on laiton, että joo, tässä nyt mä nyt en sitä tietenkään voi alkaa osoittaa, hei, sieltä saat, niin kuin, että se on. En tunne Suomessa, siinä on myöskin se, että sun täytyy kunnioittaa, mä sanon näin, että ajahuoska, että jos sä vaikka juot litran ajahuoskaa Helsingin rautatieasemalla, niin mitään muuta ei tapahdu kuin se paskanat housuus. Joo. Se tarvii energiaa, se ei ole esimerkiksi substanssi, mitä sä juot yksin, vaan se on seremoniassa, sinne rukoillaan ja kutsutaan energioita, henkeä ja entiteettejä paikan päällä. Se on uskomaton, että mä oon ollut semmoisessa seremoniassa, kun ne on järjestänyt juhlat niille, niillä oli joku, mä en tiedä mikä juhla se on, koska mä oon Portugalin niin hyvin ymmärtänyt silloin, kun puhunut, mutta ne järjesti niin kuin juhlat hengille, niin kuin kaikille kuolleille siinä, ja ne kutsui niitä, ja sitten meillä alkoi se seremonia, niin sitten mä tunsin ne energiat siellä, ja näin niitä entiteettejä, kun ne juhli ja tanssi niiden ihmisten kanssa, niiden yläpuolella, ja sitten siellä tuli semmoinen entiteetti puhui mullekin, ja se antoi mulle tehtäviä, jopa mitä mun piti tehdä sitten suorittaa elämässä, ja tällaista, mutta ajahuoska, niin se vaatii sen seremoniallisuuden, ja mä en ikinä sitä lähtisi Suomessa tekemään, se seten settingi, se seremoniallisuus, se yhteisö siinä, että siinä on niin kuin monta ihmistä mukana, se on tärkeää, että siellä on paljon ihmisiä. Tosi useasti ajahuoskaakin, esimerkiksi Santo Daime on semmoinen kristillinen kirkko, ja kristitty kirkko täällä, ja ne juo siellä sunnuntaisin sitten seremoniassa ajahuoskaa, ja siellä on sitten satoja ihmisiä, jotka oksentelee siellä, ja niin kuin käy sitä polkua läpi sitten, että niitä seremonioita erilaisia, kaikissa seremonimuodoissa, missä mä oon käynyt, mä en ole tykännyt, mä oon löytänyt semmoisen seremonimuodon, mistä mä itse tykkään, mikä tuntuu enemmän mun tyyliselle, että Melissakin esimerkiksi tykkää vähän enemmän näistä natiivien järjestämistä seremonioista, niin kuin intiaanien. Mun niin kuin mä olin just kysymässä, että onko tämä niin kuin vähän niin kuin intiaaneista on, lähtöisin? Joo, tai siis joo, täältä Brasiliasta se on lähtöisin Amazonista ja sieltä metsistä, että täältä se on, tää on se alkuperäispaikka. Sen puolesta itse mäkin olen niin kuin viisumi niin saanut, mulla oli uskontoviisumi, minkä puolesta me ollaan niin kuin asutaan Brasiliassa, että koska mä voin harrastaa mun uskontoa Suomessa, koska se on laitonta, niin mä saan sitten harjoittaa sitä täällä, että mä oon niin kuin mä oon itse asiassa pakolainen, jos et sitä tiennyt. Ai jaa. On, on. Mä oon Suomen ensimmäisiä pakolaisia mieluun. Kuelos! Aika kova. Ai saatana. Ei, mä voin näyttää, mulla on ihan, no ehkä mä näytän. Ei, mut vittu, näistä on mun mielestä, näistä on ihan helvetin makea niin kuin jutella, niin kuin, tiedätkö, kun ei ole näistä tullut, tiedätkö, silleen juteltua. Ja sitten mulla tuli vaan, niin kuin, kun mä kysyin,
kyssäriä niin kuin äijältä, niin sitten mulla tuli sen jälkeen, että ei vittu, en mä edes tajunnut, että äijäkin taitaa olla aika, siis silleen aika henkinen niin kuin ihminen, että varmaan just se, että säkin oot, just kun sä puhut, että säkin oot jutellut kuolleitten kanssa ja kaikkeen. Ja mullahan taas sun, mulla on niin kuin, mulla on taas niin kuin omat historiaani, mä en ole mitään ajahuoskia ja tollasia niin kuin kokeillut sun muuta, mutta mulla on sitten, mä oon kirjaimellisesti kahdesta noitasuvusta. Että mulla on sitten kaikkea muut siis tällaista energian kanssa leikkimistä ja näkijän lahjaa ja kaikkea, tietsä, enteitä ja kaikkea. Et niin kuin, ja mulla on, niin kuin, mulla on välillä silloin, kun mulla on mun... niin kuin mun energiat, eli mun aura on niin kuin kondiksessa, niin mulla on ensinnäkin, jotkut sanoo, että mulla on käsittämätön se, että mullahan silmien väri välillä vaihtuu. Että mullahan on silloin, kun mä oon henkisesti niin kuin täysin läsnä, mulla on silmät siniset. Ja sitten mulla on välillä tapahtuu semmosia niin käsittämättömiä juttuja, niin kuin ovellakin muistan, tuli yksi kaveri, tuli istua mun viereen, ja tota niin, se onko vaan höpöttelee mulle, höpötteli ja sitten sanoi, että ootko miettinyt, että sä olisit ihan vitun hyvä motivaatio puhuja, niin kuin sanoi mulle, ja sanoi mulle silleen, että ootko miettinyt jotain politiikkaa, mutta ei vittu, ei älä niin kuin ala näistä puhumaan mulle niin kuin yhtään mitään. Ja sitten yhtäkkiä mä näen vaan se jätkän päällä niin kuin, tietyn niin kuin helvetin siistin puvun ja kaikki siistit kengät ja kaikki. Mä kysyn sieltä jätkältä yhtäkkiä, niin kuin, että ootko tyytyväinen sun työhös? Sitten se oli silleen, että no en mä tiedä. Sanoin, että hei vittu, come on. Jätkä juttelee tässä näin munkaan kuin mikäkin ammattilainen. Mitä vittu olisi postille töissä? Ihan oikeasti. Mieti nyt tarkkaan. Oikeasti sun ammattinimikettä niin kuin tulevaisuutta ajatellen. Tykkäät sä pukeutuu vapaa-ajalla pukuun? Sitten se oli, että joo, tykkään. Haluisit sä pukeutua pukuun joka päivä tyyli, että sä tekisi työksessä semmoista ammattia, että sä voisit joka päivä vaikka pukea erilaisen puvun. Sanoin, joo, mistä sä niin kuin ton? Sanoin, en mä näe sun tietyn värisen puvuksella. Mä muistan, että sä kyseinen sama henkilö, mä sanoin, että tykkäät sinisestä väristä kenties. Että semmoisesta taivaan sinisestä tai sellaisesta niin kuin sähkön sinisestä. Sanoin, joo, tykkään, mä näen just sellaisen puvun sun päällä. Sitten se oli silleen, ei vittu. Siis tällaisia mulla tulee, ja sit mä oon saattanut nähdä niin kuin ihmiset, jotka on blokannut oman historian tuonne niin aivoihin, niin kuin, että ne ei halua muistaa asioita, niin mä yhtäkkiä on silleen, että hei, onko sulla joskus tapahtunut tälleen ja tolleen? Sitten se oli, että mä en edes vittu edes muistanut tollaista juttua ennen kuin sä niin kuin toit sen esille takaisin. Ja sit niin kuin auennut niin kuin blokkeja käytännössä. Mm-hmm. Ja on nähnyt niin kuin edellisiä elämiä. Esimerkiksi mullekin on tehty ennustuksia ja kaikkea, niin musta on sanottu, että mä oon vanha sielu. Ja mä oon nähnyt omat kuolemani. Anteeksi, niin kuin... mä kuulin aluksi, että mä olin vanha sika. Mä säpsäli, mitä mä kuulin? Hettore. Joo. No mut joo, mut siis niinku, oon nähnyt, niinku, oon nähnyt omatkin kuolemani. Että tota niin. Joo. Joo. Mä näin sen mun ekas ajahuaskassa niin kuin just sen, että mulle, itse asiassa tästä on YouTube-videokin mun kanavalla, mutta mä näin niin kuin vanhoja kuolemia, niin kuin mun kuolemia tai sama energia, mikä on ollut näissä sotilaissa, näissä henkilöissä, niin sitä se sama energia on sitten niin kuin siirtynyt muuhun tai jollain tapaa, mutta niin mulla näytetään energia, mikä mulla on, niin kuin on soturienergia, se on kuollut aina taistelussa. Ja mä näin ja koin erilaisia taisteluita tai hetki yhdessä kohtaa, mutta poltettiin roviolla kuin noita just. Että siellä on ihmisiä, ne vaan nauraa ja juhlista, kun ne syytti mut tulee. Ja sitten mä jäin jonkun norsun tai jonkun mammutin jalan alle semmoisella viljapellolla tai semmoisella heinäpellolla. Ja sitten on jotain sotataisteluita, missä mulla tuli kirve suoraan rinnassa läpi ja kaikki tällaisia, että yhtäkkiä vaan tulee miakka jostain, niin kuin semmoisia säpsähdyksiä sekunnitahankin tosiaan. Onko sulla tässä elämässä, onko sulla ollut esimerkiksi se, että miten sä oot kuollut, kun sä kerroit noita sun kuolemia, niin onko sulla tietyt alueet esimerkiksi, että sua saattaa särkeä välillä vaikka johonkin tiettyyn, tietysti alueeseen, missä sä oot vaikka, sanotaan, että sä oot saanut sen kirveisku. Joo, no kun mä veikkaan, että mulla juontuu niin kuin mä oon ennen tykännyt uimisesta, mutta sen jälkeen, kun mä näin mun
niin kuin, kuoleman, että mut hukutettiin. Eli että mulle laitettiin kettingillä semmoinen niin kuin paino niin kuin tuohon jalkaa kiinni ja heitettiin niin kuin keskelle merta ja hukutettiin silleen. Niin sen jälkeen mulla on tullut semmoinen, mä en niin kuin, uiminen on jotenkin helvetin raskasta ja vaikeet mulle, että et, niin kuin juontuu. Toisaalta, että mullahan on toki, mulla on niin kuin, tuolta elämähistoriasta, niin kuin tästäkin elämästä, niin mut on yritetty hukuttaa, että varmasti se on yksi varmasti syistä kyllä kanssa, mikä vaikuttaa siihen, mutta niin kuin. Me katsotaan, onko tässä tullut uusia kysymyksiä. Tuossa oli joku hauska kysymys tullut. Tässä oli hauska. Kaikki on aina nämä lempisteroidit. Nyt ei jaksa niistä. Ei jaksa. Niistä on puhuttu liikaa. Niin, me puhutaan niistä paljon muutenkin. Niin. Välin voidaan puhua. Tässä on hauska. Mä tykkäsin tässä kysymyksestä. Konsta laittanut. Mihin piirrettyyn sarjaan kautta leffaan halusit oman hahmon? Jos sus tehtäis hahmo johonkin. Kyllä se olisi Batman, vittu. Kyllä se olisi Batman. Piirretty. Tai tommonen niinku. En mä tiedä, mä ois niin makea, että jossain Batmanissa näytellä jotain pahista vaikka. Juu, mä, no siis mulla on vähän toi sama. Mä halusin just jossain. Joo. Tuommoisessa, ei se välttämättä tarvitse olla Batman, mutta joku Batmanin tyyli olisi semmoinen joku mafia-pahispomo tai joku tämmöinen. Just niin kuin, sellainen, joo. Näyttää vähän mystiseltä. Sellainen voisi olla just niin kuin, kyllä. Hauska. Mut mietin nyt, niin kuin, se oli vitun makea se, kun äijäs tehtiin. Mä nauraskelin, kun susta tehtiin se animaatio, se pullohenki. Hahmoksi oli. Se oli ihan vitun makea. Mutta niinku mieti nyt oikeasti meidätkin, jos meidät tehtäisiin niinku johonkin oikeasti luunituunssiin. Vittu, meidät tämän näköisillä piirretty hahmoina. Mä yritän miettiä, että no se kova, se olisi Dragon Ballissa, tiedät sä. Se, niin. Se on vetä jengi pataa, mutta tota. Tekkeni. Tekkenistäkin tehtiin se, nythän tehtiin se joku uusi animaatiosarja. Ajaa. Joo, nehän teki siitä pelistä, rakensi jonkun ihan sarja. Mä en tiedä, missä se oikein pyörii, mä kuulin vaan juttu. Ei voi olla hyvä, anteeksi. Tiedätkö, mikä olisi kova? No. Mortal Kombat, vittu. Mä aina katsoin lapsenne. Mortal kyllä. Kombat. Hei, muistanko mä nyt väärin? Eikö Mortal Kombatissa yhdessä leffassa ne pahikset voittanut? Olisikohan se sitten. Koska siis ihan ikivanha, koska siis mä muistan joskus, kun mä katsoin jonkun Mortal Kombatin, ja siinä niin kuin ne pahikset voitti, ja mä en voinut uskoa itseäni. Eikö ykkönen päättynyt silleen? En mä muista, mikä niistä se oli. Mutta sillä niin kuin ne pahikset vähän niin kuin voitti siinä ja se mä olin ihan silleen, niin kuin, että mitä vittua. Niin kuin, että mä en tiedä, että jatkuuko se sitten myöhemmin seuraavassa osassa. Niin kuin, että. Mut mitä, tämä on hyvä juttu. Mitä leffoja on sillä, että se loppu siitä leffasta, niin sä oot tullut silleen, että mitä vittu, loppuksi tämä nyt tämä? Koska toi Mortal Kombat oli yksi ja sitten oli sellainen leffa kuin The Mist, missä on se iso sumu. Usva. Usva. Ja siitä on tehty muutama erilainen loppu, mutta siinä oli se yksi loppu, kun se äijä ampui sen lapsen siihen, ja sitten se loppuu se usva. Ja se oli niin paha mindfuck, sä oot vaan se, että ei vittu, ei elokuva voi loppua näin, tiedätkö. Ne on parhaimpia leffoja, koska ne jää mieleen, tiedätkö. Sen leffassa se, niinku, se reaktio oli monta tuntia vaan se, että ei tämä voi olla totta, niin kuin tiedätkö. Mä en ole, mulla ei tullut nyt, mä oon kattonut niin helvetistä elokuvia, ei tullut nyt niinku mieleen. Mut siis niinku, oliko se Shutter Island, ei se Shutter Island ollut, kun, oliko se Inception, missä pyöri se hyrrä? Juu, Inception. Se oli vähän semmonen, mikä jätti arvailujen varaa. Joo, ne on hyviä leffoja kanssa, jotka jättää arvailun varaa, koska sä voit sit jäädä niinku tavallaan miettii vaihtoehtoisia loppuja sitten sille, että kuinka tuossa nyt sitten käykään.
Mut mun mielestä yksi niinku erikoisimpia tuli tässä näin, kun ollaan juteltu kaikkea diippiä juttua tässä, niin erikoisimpia elokuvia, mitä mä oon koskaan katsonut. Koskaan ikinä. Sen mä muistan, että siinä oli ainakin pääosissa Hugh Jackman. Se leffan nimi oli The Fountain. Mä rakastan, miten sä sanot aion nimen. Hugh Jackman. Miten sä sanot? Hugh. Niin, mutta Hugh Jackman, niin sen pätkä tää The Fountain. Fountain. Vitsi kuulostaa nyt tutulle, mutta pitää katsoa äkkiä se. Onhan muistaa, onko se vuodelta 2007 vai 2008, jos mä nyt ihan väärin muista. The Fountain. Mm. 2006. Ai se on 2006, joo. Vittu, se on erikoinen. Tommy is struggling with mortality, desperately searching for a medical breakthrough that will save the life of his cancer-stricken wife, Izzy. Okei. Okay. Tämä on hyvä. Erikoinen, ihan saatana erikoinen. Mun omasta mielestä ehkä parhaimpia tommosia niinku psykologisen tyyppisiä leffoja ehkä niin on elokuva The Jacket. Nine wins and 39 nominations, että on se niinku jotain, mites tää on, IMDb 7.2/10 ratingi. Joo, avataan piratebay.com. Mitä? Ja, okei. joo, ton pitää katsoa. No. Mitä muita leffoja, mitkä missä on semmoinen niin erikoinen loppu tai semmoinen niin kuin... Mä en muista, oliko erikoinen loppu, mutta oikeasti siis se leffa, se herättää. Mä oon muistaakseni sen kattonut, onko kattonut 2 vai jopa 3 kertaa, sellainen leffa kuin The Jacket. Siis ihan saatana hyvä elokuva. Siis se jättää, tiedätkö, se pistää miettimään. Sen jälkeen, kun sä oot kattonut se yhden kerran, niin sulla on sellainen fiilis, että ei vittu, mun on pakko tsiikattaa. Nyt joku juttu jäi, tiedätkö, vaivaamaan. Että se joka kerta herättää, tiedätkö, semmosia uusia niin kuin ajatuksia. Joo. Se äijä, niin kuin, periaatteessa on kuollut. Ja se herää niin kuin ruumishuoneella kylmiöstä. Ja sit se vähän niin kuin elää sieltä kylmiön kautta, niin kuin, että se ei itsekään tiedä, että onko se loppujen lopuksi kuollut, että se elää semmoisia niin kuin eri aika. Niin kuin mä en tiedä, muistatko se vanhaan leffaan Perhosvaikutus? The Butterfly Effect. Tämä on vähän samantyyppinen tämä jacketti. Vähän samantyylinen. Mutta ei voi silleen verkaa. Miksi mä muistan tätäkään? Oon mä tän nähnyt kyllä, mutta sit mä en muista. Vitsi, kun nää 2004 katsotaan, nää on niin vanhoja. Niin on. Sit on melkein saatanut tuomaan 20 vuotta, kun toin tein. Niin, kyllä. Muistatko sen 9/11, kun se tapahtuu? Joo, muistan, joo. Se oli eka päivä, kun mä niin kun ymmärsin lapsena, että on olemassa pahuutta maailmassa. Mm. Niin silloin mä ajattelin, että tämä on vaan niin sateenkaaria, tikkareita, mutta sitten mä vaan koulu loppu kesken päivän, joo, menkää vaan kotiin. Koulu loppu kesken päivän, kaikki yhä shokissa, ja sitten mä menin himaan katsoa, että sä piirretty, ja mä vaan telkkarin, ja mä vaan näin, kun ihmiset hyppää vittu tornista, ja se läsähtää maahan, ja ihmiset huutaa, ja verta vaan joka puolella, ja katsoo vaan lapsen, niin kuin, että mitä vittu, niin kuin, se oli fucked up. Kelaa paljon siitäkin, jos se on 2001 tai 2002. Onko, joo. 2002 varmaan. Mutta joo, siitäkin yli 20 vuotta, että huhkuu. On. Aika kuluu. No on kyllä vittu. Ootsä, mitä sä oot tykännyt noista supersankarijutuista, kun tulee mieleen, niin mitä sä oot tykännyt Deadpoolista? Mä oon tykännyt. Mun mielestä se on hauskaa huumoria siinä ja mä oon tykännyt kyllä. Nyt mä odotan sitä uutta, mikä tulee. Hugh Jackman, niin sanois nyt se oikein. Joo, Hugh. Hugh. Niin Jackman, niin sehän
sehän vetää nyt kuulemma 8000 kaloria päivässä. Sehän treenaa nyt ihan urakalla. Mua nauratti vaan se, että kun siitä sanottiin, kun sitä haastateltiin, sitten kysyttiin, että ootko käyttänyt ikinä steroideita, niin sitten se on, että ne äänet, jotka hänelle suuttuu, sitten kun hän joutuu taivaaseen, niin kanat saa olla varmasti hänelle vihaisia, kun hän on syönyt niin saatanasti. Kyllä mäkin olen miettinyt, niin kuin, että keskimäärin, jos miettii, niin melkein se on yhden kanan päivässä kehorakennusuralla. Mitä mä oon harrastanut niin 10 vuotta bodausta nyt vähintään, niin kyllä mä puhutaan sitä niin 4000 kanasta, mitä mä oon syönyt. Kyllä, kyllä. Ei, mutta kun mä naurattaa, tiedätkö, noista Hollywood-staroista vaan, niin kuin, tiedätkö, kun olisi kiva, kun niistäkin tehtäisiin joskus, tiedätkö, se dokumentti. Silleen, että siellä olisi semmoiset, jotka oikeasti myöntäisi sen, mitä ne on käyttänyt missäkin leffaroolissa. Niin, tai siis se olisi mun mielestä hienoa nähdä semmoinen niin kuin elokuva tai dokkari, missä joku ihminen oikeasti niin kuin, valmistautuu johonkin rooliin, niin kuin isoon rooliin, sille, että se joutuu oikeasti treenaamaan, muuttamaan sen, kun nehän useasti just niin kuin alkaa elää sitä hahmoa, tiedät, se jo kuukausia ennen, ja koittaa, jos ne on vaikka, niin kuin, jos sä menet esittelee jotain Baneä, esimerkiksi Batmanissa vaikka nyt esimerkiksi, niin sun täytyy olla semmoinen vitun kylmä ja semmoinen niin kuin elää sillä niin kuin se liikehtintäkin pitää olla erilaista. Sitten taas, jos sä menet vaikka näyttelee jokeriin, niin että se voi vaan olla normaali möykky. Ja sitten yhtäkkiä laittaa semmoisen, vaan sun täytyy olla kuka, eikä kävellä ja elää sitä hahmoa. Ja kyllä, sen mukaan. Kyllä. Näkisi tavallaan se prosessi, mitä näyttelijät joutuu oikeasti tekemään sen suuremman rahamäärän eteen. Tiedätkö, että ei se ole vaan jo osa näyttelijä, sulla on miljooni. Ei, ne on aluksi harjoitellut näyttelyä ja hahmon luomista vuosikymmeniä ja koko elämänsä, ja sinne joutuu harjoittaa ja eläytyä ja ehkä muuttaa niiden kehon massaa tosi radikaalisti, tosi nopeasti. Sinne täytyy päästä se hahmo, se menee 4 kuukaudeksi tonne kuvaamaan päivittäin, pitkiä päiviä, se ei enää perhettä, ei ole vapaa-aikaa. Niin tavallaan tällainen, ja mitä se vaatii ja kuinka raskasta se on, niin se olisi niin kuin siistiä mun mielestä nähdä se, niin kuin se prosessi ja se, mitä se sitten on tavallaan, ja miltä se tuntuu sitten, kun sä näet tavallaan sen sun tai se elokuva julkaistaan ja sitten on se first movie night, whatever, ja sä meet sinne. Ja niin kuin tavallaan se prosessi, siitä mä niin kuin tosi mieleen, niin kuin tästä mä yritin kysellä Elmeriltä, kun se oli tässä just niin kuin, että sä siis joltain suomalaiselta vähän semmoista, että millaista se olisi näytellä. Okei, se ei ehkä ole iso, yhtä iso juttu, mutta niin kuin, Christian Bale hän on esimerkiksi sellainen, sehän niin kuin oikein omistautuu niihin rooleihin. Mä tykkään siitä ihan vitusti siitä näyttelijästä, koska se oikeasti se on tehnyt niin järkyttäviä kehon muutoksia. Jep, niin se on semmoinen, mä nostan niin kuin hattua heti. Se, mikä se oli se leffa, kun se oli siinä ihan vitun näännytettynä se? Joo, mä en ole ikinä kattonut, se leffa mun pitäisi katsoa, koska mä en ole sitä elokuvaa koskaan pystynyt katsomaan, koska mua niinku mua se, että kuinka laihaksi on, tiedätkö, vetänyt itse, mun tekee niin pahaa, tiedätkö, kun se jätkää oikeasti, sit kun se on, tiedätkö, lihaksissa ja semmoisissa, niin kuin, että se näyttää terveeltä ja tällaiset, niin se on hyvän näköinen se jätkä, mutta vittu, kun sä näet siinä leffassa, tiedätkö, sen silleen, että ei vittu, mä muistan sen, kun mä ensimmäisiä kertoja yritin katsoa, kun mä alkoi ahistaa ihan helvetisti se elokuva. Ja siitähän elokuvasta se revitti itsensä siihen Batmaniin. Jep. Mutta se just sanoi, jos mä muistan joku haastattelu, se just sanoi siinä haastattelussa, kun se leffa oli tehty. Se oli kuin Machines. Just se, Machines, joo, joku sellainen. Mä etin sen nimen, mutta se just sanoi, että kun se oli ohi, niin sitten kävi tavallaan se efekti, mikä tapahtuu yleensä kehonrakenteelle, että you can't stop eating, you know, sä vaan syöt ja sä et voi lopettaa, sun aivot ei anna signaalia, että sä oot täynnä, että sulla ei enää näy. Kyllä. Sä vaan sanot, syö loputtomia, ja se maha kipuu, sä vaan syöt sen maha kivun päälle, tiedät, se on pelottavaa, kun se, niin kun sun keho menee sekaisin siitä, ja joo, signaalit ja hormonit ja viestit sun aivoista on ihan virheellisiä, ja sä niin kun ymmärrät, että sä et voi syödä, sulla ei ole oikeasti nälkä, nyt se, niin kun, se on hurjaa, mitä se voi tapahtua. Kato samalla, kun sä katsot siitä Christian Bale, niin oliko se toinen leffa, missä se näytteli tuon Mark Wahlbergin kanssa, se The Fighter, se oli se leffa, se nyrkkeilyelokuva, missä se näytteli sen Broidia. Joo, mutta se ei ole ollut tota... Hetkinen, oliko se Mark Wahlberg mukaan? Joo, Mark Wahlberg oli sen... Niin kuin mä oon nähnyt se siis monta kertaa se leffa. Sen leffan takia mä meinasin itse asiassa...
aloittaa nyrkkeilyä, koska mä menin katsoa sen leffan Amerikassa 16-vuotiaana, ja mä halusin aika nyrkkeillä sen leffan takia. Ja sitten mä mietin, mä haluan myös kehonrakentaa. Mä aina halusin vähän niin kuin osata taistelua. Sitten mä niin kuin tiesin, että mun ei kannata, ja joku kysymyskin oli tässä, me katsoi kysymys, että miten sä yhdistät saliharjoittelun ja kamppailulajin, niin jos sä haluat olla hyvä siinä jossain lajissa, niin älä tee kahta lajia. Sä voit olla paska niin molemmissa, semipaska molemmissa, mutta jos sä haluat olla hyvä yhdessä lajissa, niin tee sitä yhtä lajia, niin älä yhdistä niitä, valitse kumpi on kivempi. Mä valitsen sen kehonrakennuksen. Niin, eli suakin on kiinnostanut kamppailulajit aina jollain tasolla. Niin kuin, kyllä. Tai siis, joo, mulla on sama, että mulla on ollut tuo nyrkkeilyhomma kanssa, että tota niin, ja mun faijahan olisi halunnut, siis mun faijahan tietää niin saatavasti nyrkkeilystä. Toinen on mun ukki. Siis ne on niinku oikeasti tyyli hyvä, että vittu 4-vuotiaasta asti ollut tyyliin katsomassa seuraamassa, että se nyrkkeily ja tietää niinku lajista tyyliin kaiken. Mun faijahan olisi halunnut alkaa mua koutsaa silloin, kun mä olin skidi, mutta sit mua ei niinku silleen kiinnostanut. Mulla oli enemmän aina se jotenkin Bruce Lee ja kaikki niin kuin oli se mun juttu, ja mua kiinnosti, niin kuin, että pystyy hyödyntämään jalkoja ja kaikkea, ja tämmöistä ikinä lähtenyt harrastamaan. Että nythän mä oon miettinyt silleen, että niin kuin aerobisen kunnon kannalta vaan, niin oon miettinyt Wing Chunia, jos lähtisi kokeilemaan. Mitä? Wing Chun. Mikä, mä eikin kuullutkaan. Siis se on alkukantainen laji, mistä toi Bruce Lee kehitti sit sen, sekoitti siihen sen kaiken niin kuin oman, josta rakentui laji Jeet Kundo. Niin, se on niin kuin kungfustaksi, se on vissiin tämä Wing Chun niin kuin rakennettu, mikä on sitten taas sellainen, enemmän sellainen lähikontaktilaji, missä sä pystyt hyödyntämään niin kuin teräaseita ja kaikkea myös, tai jos sulla on lähellä joku esine, niin sä pystyt hyödyntämään sitä siinä kamppailulajissa ja kaikkea. Joo. Niin se on yleistynyt nyt. Niin kuin enemmän Suomen puolella se laji. Ja sitä yritetään koko aika tuoda niin kuin pinnalle täällä Suomessa. Se leffa, missä se oli tosi laihan, niin sen nimi oli The Machinist. Joo. Sitten se oli se nyrkkeilyleffa, mihin se veti kans sitten se aika. The Fighter, joo. Siinä se joo. Oli kans taas vetä itsensä. Ja nythän sieltä tuli joku uusi leffa, missä se näytteli jotain patologia vai mitä se näytteli. Viime vuoden puolella se oli. Vittu, se on Pale silloin Blue Eye. Joo. Vai? Onkohan se justiin? Sitten täällä joku Amsterdam-leffa. Se on se Amsterdam vissi. Onko se nähnyt tämä? En ole nähnyt. Joo. Mulla teki niin pahaa, kun mä yritin tsiikasta. Toi oli toinen niin kuin leffa silti semmoinen. Mulla teki niin pahaa, että tsiikasta, että en mä pystynyt katsoa sitä elokuvaa. Joo. Silloin niin kuin mun mielestä American Psycho on kyllä niin kuin ihan saatana hyvä leffa silti. Kristen Bell on kyllä tosi uskomattoman hieno näyttäjä. Se niin kuin oma karisma kanssa, tiedät sä, mitä mä tykkään siitä aina. On. Ja mä odotan nyt, kun se tekee paluun Batmanina taas. Ai tekee? Tekee, joo. Joo, mä katsottiin se, mikä se vitun edelleen Batmanin nyt oli, missä oli tää Pattinson, Robert Pattinson. Älä spoilaa sit mitään, mä en ole meinaa kattonut sitä, mut kun Mä spoilaan, kuule, älä kato, tee palvelus, älä kato. Mulle sanottiin, älä tuhlaa aikaa siihen elokuvaan. Mä en kuunnellut. Mä menin leffaan. Mä menin vittu muijan kanssa, meillä oli date night. Mä menin katsoa leffaan. Mä en pystynyt katsoa loppua. Se oli niin paska, mulla oli niin tylsää. Mä lähdettiin kesken, muija nukahti kesken leffaa. Mä olin vaan se, että lähdetään vittuun täältä. Ihan hirveet paskaa. Niin kuin ihan haluatko tietää? Se ei ollut vaan se Robert Pattinsonin takia, vaan se oli kokonaisuudessa vaan niin kuin huonosti toteutettu. Ihan mutta haluatko sä tietää Batmanin koko tarinan ylipäänsä? Mä sain tietää sen, sain vasta nyt kuulla sen friendiltä. Ja mä en ole tajunnut tuota aikaisemmin. Kaikki Spider-Manit, Batmanit, kaikki, niin jokainen Batman on oma tarinansa. Esimerkiksi Christian Balein Batmani, se on ihan eri Batmani. Sitten Pattinsonin Batmani on ihan eri Batmani. Se on niinku eri story Batmanista. Ne perustuu eri sarjakuviin. Esimerkiksi Amazing Spider-Man, niin se on siitä omasta sarjakuvasta oleva hämähäkkimies. Ja Homecoming on taas sieltä jostain niinku eri Spider-Manin sarjakuvista. Kyllä. Eli nämä niin sijoittuu eri niin kuin, periaatteessa maailmoihin.
Et siksi ne on niin erilaisia. Mutta kyllä mä sanon, mitä mä Batmaneita on kattonut. Kyllä mun omasta mielestä kautta aikaan, ihan sama, kuka sanoo mitä vittua, että mistä sarjakuvista on tai tälleen näin. Kyllä mä sanon, että mun omasta mielestä kautta aikaan parhaimmat Batmanit. Ja tää on tietenkin mielipidekysymys, mutta Michael Keaton, mä dikkaan ihan ensimmäisiä niin kuin näitä, kun tuli Batmani ja sitten tuli Batmanin Baloo ja Batman Forever ja kaikki tällaiset. Niin Michael Keaton ja sitten Christian Bale, ne on niin kuin mun mielestä. Ja mä odotan nyt, kun tulee Flash-leffa, tulee elokuvateattereihin nyt tässä keväällä. Flashi. Eikö tullut jo? Flash. Flash-leffa tulee nyt, se tulee ensi kuussa. On jo 2014 tullut kyllä joku. Tämä on sarja. Joo, se on sarja, niin nyt tulee se leffa. Niin siinä leffassa se tulee hyppimään aikaulottuvuuksissa, niin siinä tulee olemaan aikaulottuvuuksissa olevia eri Batmaneita. Siinä tulee olemaan tämä Ben Affleckin Batman, sitten tulee olemaan Michael Keatonin Batmani. Joo. Että Michael Keaton tekee niin kuin paluun pitkästä aikaa Batmanina. Että niin kuin... Näitkö sen vitsi, kun mä Blue Black Adam, missä on The Rock, näyttelee sitä. Mä en ole kattonut loppuun sitä vielä. Mä käytin kattoa sen leffassa. Se oli ihan hyvä. Joo. Mut mä oon tykännyt muutenkin. Mä oon digannut ihan helvetisti aina tosta Ben Johnsonista. Mulla on vieläkin kesken se, mä en ole kattonut loppuun. Kun mä silleen tiedän, tää on niin magee tää, minkä tää toteutti, tää Dwayne Johnson 2014 toi Herkules. Kun se kertoo Herkuleksen niitten urotöitten jälkeistä niin kuin elämää, mitä se saavutti sen jälkeen. Mun mielestä se on ihan Herkules, se on 2014 Dwayne Johnsonilta. Sehän veti ihan hirveä. Niin olikin tää, joo. Joo. Niin joo, tätä joo. Kyllä mua niinku, kun noin hurjapäätähän menee ihan helvetin yli. Mä oon kattonut kaikki ne kyllä. Siis hurjapäät, meidät sä toi... Fast and Furiouset. Mut kyllä mä sanon, että kyllä mua vitutti sen jälkeen, kun toi Vin Diesel ja Dwayne Johnsoni riitaantu. Niin sen takia Dwayne Johnsoni jättäyty pois koko Fast and Furious niin kuin leffasarjasta. En mun mielestä ne Fast and Furious, mä en oikein ikinä niinku... Mä muistan sen Tokyo Drift, joskus lapsena se oli cooli tällä, mutta en mä oikein ikinä niinku, ne oli vähän semmoista niinku... No, mutta makuasia siis, mä en vähän semmoinen lame. Mä heitän vähän valoitusta. Vai olis me kohta lopettamassa? Ihan mikä bugi. Siis mä voin... Jubailla tässä ihan vielä. Joo. Ei mulla ole mitään juttua riittää. Vitsi kun näin kysymykset. Me vähän niin odotettiin, että me ottaisiin katsoja kysymys niin kuin podcasti, mutta tämä on vähän tämmöistä steroidikysymyksiä. Mikä on inhokki liikesalilla? Mikä on inhokki liikesalilla? En mä tiedä, mulla on hirveästi inhokkiliikkeitä. Tätä mä meinän, tässä oikein saa niinku semmoista. Siis kun ei niinku oikeasti salille kun mennään, niin sä et voi oikeastaan ottaa mistään liikkeestä semmoista varsinaista inhokkiliikettä, koska sun on pakko käydä se keho läpi siellä salilla. Niin, siis niin kuin sanotaan näin, että ne liikkeet, mikä tuntuu epämiellyttäviltä sen takia, kun ne on niin vitun tehokkaita. Nimenomaan. Kun valitset sen sun treenihomman mahdollisimman epämiellyttäväksi, that's kind of the key, you know. Kyllä, kyllä. Ei vittu, mä olen näyttää vähän mustalta barbaria, että mun on pakko laittaa tuot vähän valoa. Vittu. Joo. Joku juttu mulla oli, mistä piti vielä puhua listassa, mutta nyt mä unohdin sen. Mulla tässä niin kuin tähän loppuun joku. Okei. Hyi vittu, haluatko kertoa nopeasti yhden tarinan tähän loppuun? Kerro vaan. Tää vähän ällöttää. Ei tässä ole hauska juttu, en mä tiedä. No,
No ihan sama arvoa. Mulla oli aika kiire töissä ja sitten mulle tuli viesti, niin kuin, että hei, että mä en ole saanut mun treeniohjelmaa, että mä olin tilannut sen. Sitten mä sanoin, että okei. Okay. Sitten mä mietin, että no, se laittoi niin kuin kuitin mulle, että tässä on se kuitti, mutta eihän se kuitin voi feikkaa tosi helposti. Ja mä aina tietysti ymmärrän sen, että pitäisi tuplatsekkaa. Mä ajattelin, että mulla on hirveä kiire, miljoona viestiä, mä sanoin, fuck it, ei jaksa tuplatsekkaa. Poikkesin siitä mun rutiinista. Mä lähetin ohjelma sille. Sitten mä jälkeenpäin mietin, että kato tuplatsekata jälkeenpäin, olikohan se nyt feikki. Ja se oli sattumoisin, tiedätkö? Ei se nyt ole hirveän usein, että tuommoisia yrityksiä tulee, mutta kuinka se nyt niin kuin sattukaan, tiedätkö? Sitten mä sanoin, että Ja sitten mä aloin, niin kuin, oli se vittu, vähän ärsytti semmoinen. Sitten mä en kerro, miten mä tämän tein, koska mä en halua opettaa tulevia varakaita ja skämmereitä peittämään jälkiänsä ja tekemään työtänsä paremmin, mutta mä sain selville, koska mä tein vähän semmoisia taikuuksia. Mä oon aika näppärä tämän kanssa, Jertsä. Mä olin aika hyvä. Mä sain siitä ihmisestä kaiken selville. Mä tik, tik, tik. Mä katsoin, ai kato, se ei osannutkaan peittää ihan jälkiänsä, se ei olekaan niin fiksu, kun se luuli olevansa. Mä sain siitä ihmisestä kaikki tiedot. No aluksi mä olin vaan silleen, mä otin sen puhelinnumero siitä. Mä lähetin sille WhatsApp-viestin, jotain, tiedätkö, että hei no, toivottavasti nyt treenit kulkee noilla ohjelmilla. Tiedätkö tämmöistä? Mä vaan niin kuin vaan silleen näpäytin silleen, tiedätkö, niin kuin, no niin, että jäit kiinni, tiedätkö, vähän semmoinen tyylisesti. Mutta en mä niin kuin, ei mitään uhkauksia, ei mitään, vaan vähän semmoinen vaan niin kuin, no niin, jes, mahtavaa, ootko nyt ylpeä itsestäsi. Joka on tosi outoa, että ihminen yrittää pölliä multa treeniohjelma, että se haluu multa tietotaitoa, mutta se ei halua niinku millään tapaa valmis maksamaan. Tai et jos et sä niinku sen vertaa kunnioita, niin miksi sä sit ostaisit tai ottaisit joku treeniohjelma multa, koska et sä niinku, mulle ei vaan niinku laske 1+1 siihen, että et sä ottaa, miksi sä ottaisit mut ohjeitakaan sitten, tiedät sä. Vähän semmoinen, tiedät sä, jos on mitään kunnioitusta, että sä et tykkää musta, ja, koska sit sieltä tuli haista vittu, mä hakkaan sut. Niinku, et, sä haluat hakkaa mut, mutta sä haluat treenata mun ohjelmille, tiedätkö? Nimenomaan. Vähän semmoinen, kun mä olisin, että mikä tämä keissi on? Niin kuin, kuka ihminen voi olla tollainen, tiedätkö? Mutta sitten sieltä alkoi tulee tämmöisiä, mitä vittua sä mukaan teet asialle, tiedätkö? Ja tämmöisiä juttuja, niin kuin, että mä hakkaan sutut tänne. Niin kuin, mä aloin vaan nauraa. Mä olisin, että wow! Niin kuin, että, no ei se mitään, mulla on kaikki tiedot sitten ihmisestä. Mä otin vähän lisää. Sitten mä katsoin, että sulla on 39 laskua tuolla ulosotossa ja mä laittelin niitä silleen vaan, että joo, mä saan täältä kaikkea tietoa. Ja sit mä saan sit enemmän tietoa. Ja tää on tuomittu pedofiili. Niin. Niin siis mulla on se tuomio pöytäkirja. Mä katson vaan, että ei helvetti, että on tuomittu pedofiili. Mulla on siellä osoite, nimi, kuvat, ihan kaikki hetut ja kaikki siis tiedot. Sitten mä vaan katsoin, mä sanoin, että mun tuli niin vitun oksettava olo. Ja sitten mä kiitin Jumalaa, koska tietysti se niin kuin haistatti paskat ja vittu, niin mulla uhkas mua. Niin mä olin silleen, kiitos Jumalaa, että mä en ole Suomessa, koska mä olisin varmaan aika pahas kusessa, koska mä varmaan kävisin niin kuin leikkattoni pedofiilin munan irti tai jotain, tiedätkö, koska sanotaan näin, että se oli Porvosta sille tunnin ajomatkan päässä, niin sen vetää kyllä aika nopeassa road rageissa ajat sen ovelle ja metsit läpi. Ja tiedätkö, niin kuin, että pointti on vaan, niin kuin, että thank god, mä en ole Suomessa, kun joku pedofiili alkaa mulle uhkailemaan, tiedätkö, niin mä oon silleen, niin kuin, että älä anna mulle yhtään ylimääräistä syytä, tiedätkö. Niin kuin. Mutta siis ihan käsittämätön, niin kuin, miten kaikki niin kuin loksahti, että niin surkea skämmiyritys, joka on... Annatko mulle ne osaiset tiedot, mä voin käydä ovelle? No sanotaan näin, että mulla on kavereita, jotka asuu siinä naapurissa, niillä on lapsia. Et en tiedä, pitäisikö mun holla niitä friendille, tai mun friendille, että hei, et kyllä niistä, sun naapurissa on muuten, siis, sun naapurissa on muuten pedofiili sitten, että sulla on siis lapsi ja sulla on tyttö tossa, että katso vähän sen perään. Sit, niin kuin, et, kyllä tollaisessa kyllä kannattaisi silleen ilmoittaa ihan oikeasti. Ihan vitu oksettavaa ja sairas, niin kuin, hyi vittu. On kyllä. Mä voin kertoa, mulla on yksi nimeä mainitsematon henkilö, joka on ollut tämän Brasiliassa vankilassa istunut elinkautisen ja
täällä on aika, sanotaan näin, että täällä Brasiliassa on varmaan yhtiä pahimpia paikkoja istuu tuomiota. Ja, täällä Brasilian vankiloissakaan, niin sielläkin on omat hierarkiat ja lait niin kuin vankien sisällä keskuudessa. Ja siellä ei myöskään, niin kuin, jos sä oot pedofiili, niin sut tapetaan. Se on niin kuin sääntö, että, niin kuin, että pedofiilit tapetaan siellä. Ja sitten frendi vaan kertoi siinä semmoista tarinaa, että oli niin kuin sen keissi, että ne oli saanut selville, että joku niistä vangeista oli pedofiili. Ja sitten jotkut sen pöytäkirta tai jotain ikin siinä, ja ne oli käynyt niitä sitten siinä läpi. Ja sitten ne oli pistänyt se istumaan siihen, ja kaikki oli sitten siinä ympärillä, että, no, että nyt selvitellään, että vähän mitä miehiä sä oikein oot. Ja sitten se oli myöntänyt ja sanonut vaan, että joo, näin nyt tämän on, niin kuin, että tällainen tyyppi, tällainen tuomihan on, ja hän ei ihan voinut tehdä sille mitään, tai mitä ikinä se selittäkään siinä. Ja sinne vaan se, että okei, no, mutta et sun päivässä päättyy nytten, että onko siellä jotain viimeisiä toiveita? Haluaisin vielä sanoa jotain, kun me pistetään palasiksi tähän pihalle. Sitten oli ollut vain siellä, että joo, saanko mä vielä polttaa yhden röökin? Sitten oli, joo, antoi sille yhden röökin ja pistetään palaa. Ja sitten oli silleen, että sitten kun tuo rööki on poltettu, niin sitten käydään hommiin. Niin, kun, niin se sanoi vain se mun friendi sinne, että se oli aika uskomaton tilanne, tai semmoinen niin henkeen salpaava tilanne, kun sä näet, kun se polttaa röökiä, kun se rööki palaa, niin se on niinku sen elämän aika, ja vähän niinku sen aika kello, että sitten kun se rööki on loppu, niin se päättyy sitten siihen se hengittäminen. Niin se ei todellakaan edes säästely, se on vähän... Tiedätkö, se menti sitten niinku, sitten vaan katsoo, että no niin, nyt loppu, ja sitten päät poikki. Ei vittu. Mutta en tiedä kuinka moni ihminen, niinku siis, mitä syntiä tai tekoa, Tuomo, jos mä saan kysyä sulta, mitä syntiä tai tekoa sä et voisi antaa anteeksi ihmiselle? Sanotaan näin, sanotaan, minä olen kyseessä. Sanotaan, että jos mä oon tehnyt jotain, niin missä se raja menee? Sanotaan, että jos mä kysyn sulta, jos mä oon varastanut telkkarin, ja mä sanon, että mä kerran pölyhän telkkarin, voisit sä katsoa se silleen, no, sä pölyt telkkari, sä oot paha tyyppi. Voisit sä niinku antaa anteeksi, tai silleen, niin kuin, et, sanotaan, se ei ole sun telkkari, mutta sillä niin kuin, että... Ei, siis mä olen vaan silleen, että okei, sä pölyt telkkari. No, okei, okay, mennään eteenpäin, niin. Okei, telkkari. Niin. Mä hakkasin jonkun ihan palasiksi. Riippuu, kenet sä hakkasit palasiksi. Se oli joku äijä vaan, ja ei mua ei vaan miellyttänyt. Se, vaan ihan niin kuin, se räkäsi mun kengille, kun se käveli mua ohi, ja mua vaan pimahti, ja mä vaan hakkasin se palasiksi. No, ehkä siinä kohti mä varmaan sanoisin sulle, että no, oot sä antanut se itsellesi anteeksi. No, mä oon ihan fine sen kanssa. Ei mulla, mua vitutti ja se räkäs mun kengelle. Mä hakkasin se palasiksi. Ja... No, kadut se sitä? Ei. No, en mä tiedä, tossakaan kohti olisis mä vielä silleen, tiedätkö, mulla on niin paljon, tiedätkö, itselläni... Okei, sä annat, että mä kaduttaa sen. Mä vähän kadun sitä. No, siinä kohti mä ehkä, tiedätkö, kattoisin... tietyllä tavalla eri silmiin, koska sä kadut sitä. Sä oot tehnyt, sä tiedostat, mitä sä oot tehnyt, ja sä kadut sitä, ja se ei ollut, vaikka sua vitutti sen, mutta sä tiedostat myös sen, että se ei ehkä ollut oikein. Niin mä katsoisin ehkä eri silmiin. Enkä mä siltikään, vaikka sä kertoisit mulle ton niin kuin asian, että sä oot joskus tehnyt tolleen, niin voisi olla silleen multa, että okei, sä oot tehnyt silleen, no oot sä nyt tehnyt enää sellaista. Ja sit sä sanoisit mulle vaikka tälleen, että en. Noniin, okei. Sä oot sun historiasta tollanen. Niin. Okei, mennään eteenpäin. Katsotaan, missä se raja menee. Mä vaan niin yritän piirtää veteen raja. Okei. Mä kerran näin yhden mummon. Se oli varmaan 80-vuotias mummo. Oli pakkasta paljon. Ihmiset näsit fiktionaalisia tarinoita, mitä mä kerron. Mä vaan katsotaan. Leikitään leikkiä. Eli mä näin yhden mummon, 80-vuotiaan mummon. Se oli, kello oli 10. Se oli S-Marketin semmoisessa pihalla, ja se oli nostamassa rahaa pankkiautomaatissa, se oli yksin siinä, mä ajattelin, että tämä on helppo kohde, niin se laittoi koodit sisään, ja kortin sisään, niin siinä vaiheessa mä menin ja potkasin siltä mummolta polven paskaksi, ja työnsin sen lumihankeen, ja nappasin sen tilin tyhjäksi lähin meneen, ja jätin sen mummo siihen. Tota mä en sulattaisi. Et sulattaisi? Tos menee jo jonkun verran raja. Joo. Elikkä toi olisi semmoinen, kun sä et enää, elikkä Vanhoihin ihmisiin kohdistuva juttu on sellainen, mikä on niin kuin mulla, kun mä arvostan vanhoja ihmisiä ja tälleen näin, niin se, siinä menee raja. Toinen on lapsiin kohdistuvat jutut,
Ja ylipäänsä... Okei. Nyt me tiedettiin, me saatiin se, eli ääripäät. Lapset, vanhukset. Okei, nyt me voidaan sitten puhua keski. Entäs jos kyseessä olisi ollut 30-vuotias mies, sama kokoinen kuin minä? Ei ole isompi tai pienempi, mutta... Mun varmaan kysymys on, että sait se ison summan pöllittyä. Sanotaan, että mä selvisin mun omista ongelmista. Mulla oli ongelmia, mulla olisi voinut käydä huonosti. Mun piti ajatella, että tämä on viidakko ja vahvimmat se selviää. Ja mun piti, se oli ainut keino, muuten mä olisin ollut itse kusessa. No mä varmaan sanoisin sulle silleen, että okei, ei toi ollut oikein. Että olihan toi silleen paskaa, mitä sä teit. Mutta hienoa, että sä selvisit ongelmista. Oot sä jollain tavalla esimerkiksi elämässä aikana jossain kohtaa sit hyvittänyt sen sun teon jollain tavalla, että oot sä saanut sen esimerkiksi katunut sen, että sä oot saanut karmalta sen vaikka takas. Että oot sä oikeasti saanut sen takas itelläs. Joo, semmoinen tosi iso 2-metrinen afrikkalainen mies pani mua persään sen kerran Helsingin rautatieasemalla yöllä. Mä luulen, että se oli vähän semmoinen, että mulle kävi nyt sitten tolleen, että se oli niinku karma. Mä luulen, että se on tapahtunut. Pystyit sä olla mun kaveri edelleen sen jälkeen, kun mä kerron? Pystyisin. Kyllä mä pystyisin. Entä jos mä olisin tappanut sen siihen pankkiautomaatille? Meillä syntyi kähäkkäsiin, mä yritin ryöstää sitä, meillä syntyi kähäkkäsiin sitten, ja se hyökkäsi mun kimppuun, se otti veitseen, mä sain sen veitsen tungettu sen kaulaan, ja mä tapoin sen siihen. Tossakin on niin kuin aina, kun tollainen tilanne, niin kuin mullakin on kumminkin kavereita niin kuin laidas laitaa, milloin omat historiansa ja kaikki, niin se, että mua ei käytännössä niin kuin niistä sen verran sano, että mua ei niin kuin niiden ihmisten periaatteessa historia silleen kiinnostaa. Että se, että miten mä oon oppinut niitä tuntemaan nyt ihmisenä, millaisia on nykyään. Ja sitten, että jos ne kertoo jotain asioita, niin mä näen sen todellisen tiedätkö, katumuksen, mitä ne on niin kuin, tiedätkö, tehnyt jotain asioita, mitä ne katuu. On siellä ollut sit tappoa, on siellä ollut väkivaltaa ja tälleen näin. Niin kyllähän toikin tilanne, että jos sä olisit tappanut, niin kyllä mun siinä kohti siis herää kysymys, että vittu come on, ihan oikeasti, että tyyppi nostaa rahaa tililtä, joo, sä pääst ongelmista, mutta oliko se nyt sen arvosta, että sun olisi vittu, mä ymmärrän, että siinä tapahtui kahka, mutta joo, mä ymmärrän myös sen, jos siinä on tapahtunut sellainen tilanne, että sun on ollut oma henki kyseessä myös, että se on yrittänyt tappaa sua vaikka, niin kyllä mä ymmärrän sen, että totta vitussa sä puolustat omaa henkeäsi viimeiseen asti, vaikka sä oot itse ollut sen ryöstön tekijä, niin en mä tiedä, toi on vähän kaksipippunen juttu. Voi olla, toi, mä oon aika samaa mieltä, että mäkin niinku, niin. Mihin se raja piirretään, niin ehkä semmoinen niinku lapset, ne voi puolustaa, että ne on viattomia olentoja, tai sillä lailla, niinku, ja sitten se vanhuuspää. Kyllä. Et vähän niin kuin sama ajan takaa, että siinä vähän niin kuin näkee sen, että mikä on sitten se pahin tavallaan mahdollinen, niin okei, no jos sieltä, että kun Andreas Bredvikin teot sun muut vielä unholaa, mutta niin kuin ehkä noihin lapsiin kohdistuvat seksuaaliset rikokset, muutenkin jotkut pahoinpitelyt, niin on ehkä sitten semmoisia niin sairaita ja raukkamaisia oksettavia, niin kuin että... Kyllä. Tai sanotaan, että sairauksia ne seksuaaliset jutut, ja sitten jos se on jotain pahoinpitelyä muuta lapsia kohtaan, niin ne on sitten taas aika raukkamaisia, että, niin kuin, että come on. Niin kuin. On. Ne on kyllä mun omastakin mieltä. Ja toi, ne on kaikki tuommoiset raiskaukset ja tollaiset, niin kuin, mitä ei silleen pysty sulattamaan. Niin kuin. Raiskaus, joo, en mäkään siis, jos puhutaan niin kuin oikeasta raiskauksesta, niin. Mutta sanotaan näin, niin kuin, että kun niistäkin, no mä oon ehkä vähän huono sanoa, koska mä en tiedä, mutta kuinka hyvin raiskauksia pystytään todistamaan, että jos se raiskaus on oikeasti tapahtunut, se on lähiaikoina tapahtunut, sen näkee siinä naisesta siitä aika nopeasti, kun se niin väkisin otettu ja näin. Mutta sitten taas on näitä kiristystapauksia esimerkiksi. En mä halunnutkaan sitä tai jäädän kiinni pettämisestä. Ja sitten sanotaankin, että se on joku raiskaus. Ja en mä kyllä, noin ihan vitusti. Ja sitten noin on niin paljon, että sen takia, että jos tuomolla vaikka olisi joku raiskaussyyte, niin ekana mä kysyisin tuomolta, mikä toi juttu oli, ja haluaisi kertoa mulle, että, niin kuin, että sit, jos tuomo sanoisi, niin kuin, että no, kyllä mä oikeasti raiskasin sen, niin sitten se on niin kuin, joo, wow. Mun niin kuin, ehkä jos on joku tommonen, niin mä ehkä melkein ekana kysyisin, koska noita on niin paljon, tiedätkö, kuullu. Mellulla on kanssa niin kuin,
tuttava piirissä tämmöisiä tarinoita sitten, niin kuin, jossa en mä niin kuin, kuulin vaan semmoisen, niin kuin, missä yhdellä ihmisellä meni aika pahasti niin kuin, oma elämä pituiksi, että joutui vähän niin kuin karota sen takia, että tuli niin kuin, täysin tai hänen mukaansa väitöksiä ja sitten taas niin kuin, Mellu sanoi, että hän uskoo, että se ei niin kuin, voisi ikinä tehdä mitään tollaista ja sitten niin kaikkea tämmöisiä. Kuuluu niin sairaita juttuja. Ja sitten ne, jotka syyttäjät, niin ne on ollut vähän sitten semmoisia psykopaatti väärä sana, mutta vitu pimboja, tiedätkö, niin kuin, että niin noin noi vähän paskoja. Niin, ja siis kyllä meistäkin varmaan, niin kuin, kyllä varmaan sustakin varmaan historiassa niin kuin kaiken maailman parisuhteessa ja sekoilussa sun muissa, niin varmaan vittu pyörännyt niin kuin semmoista vitun paskajuttua, niin kuin meikäläisestäkin on vittu selitetty kaiken maailman vittu semmoista ylenpaattista paskaa. Ja sitten kun on käynyt niitä asioita jotenkin muittenkaan läpi, että vittu mitä tääkin selitti ja tälleen näin. Sitten jotkut on tietysti sanonut, että täytsi jumalauta, kuinka paljon tuo ihminen vittu yrittää niin kuin viilaa linssiä tai vittu yrittää niin kuin puhua tuommoista vittu kaiken maailman, tiedätkö, skeidaa ja tiedätkö, tälleen näin niin kuin, ja yrittää niin kuin kiristää sun muuta niin kuin asioilla. Ja onko sulla ollut muuta kiristysjuttuja ikinä? Niin kuin naiset on yrittänyt kiristää jotain. On ollut parikin. Mulkin on pari. Vittu. Joo. Kyllä. Sekaan. Miesten kanssa on jotenkin paljon helpompi, tiedätkö, kun ei miesten kanssa, ei miehet ole kiristää. Miehet on nyt jutellaan miesten kesken, tiedätkö. Niin, ja sit se on yleensä miesten kesken, kun jutellaan, niin sit se on yleensä silleen niin, että ei siinäkään, kun jotkut miehet ennen muinoin, kun miehet on keskustellut, niin se on yleensä ollut just joku nyrkkitappelu. Mutta tänä päivänä miehet istuu vittu pöydän ääreen, niin sitä istutaan tiiliin face to face. Joko se istutaan sitten face to face, otetaan muutama bissä siinä, tai sitten ollaan muuten vaan, että se face to face, jos ollaan hyviä ystäviä, on silleen, että no niin lopetetaan nyt vittu tämä paskan lättinä ja puhutaan, että se niinku suut puhtaaksi. Niinku, ja sitten puhutaan ne asiat, ja sitten niinku, mulla on moni frendi, niinku, että kun mäkin on, mulla on niin paljon noita eroja niin kuin tämän elämän aikana tapahtunut, ja sitten on vitusti epäluuloja, niin kuin, varsinkin tässä nykyisessäkin parisuhteessa on niin vitusti epäluuloja, juontuu just lapsuudesta ja juontuu aikaisemmista parisuhteista. Ja sitten kun on ollut semmosia frendejä myös mun ympärillä, jotka on niin kuin taas mun selän takana yrittänyt pokailla esimerkiksi mun mimmiä tai sitten on tapahtunut eroja, sitten on yrittänyt pokailla vittu niinku, ja yrittänyt jotain vitu ihme kostojuttuja ja kaikkea. Niinku, niin tänä päivänä sitten on, että jos joku frendi on niinku mimmistäkin. Tuossa oli yksikin keissi, missä oli niinku frendi oli tälleen, että niinku, oltiin ravintolas mimmin kanssa ja sitten frendi oli tälleen, että joo, heitti mun mimmille, et hyväksynyt niinku mun kaveripyyntöä Facebookissa. Mä olen vähän tietysti silleen, että mitä vittu juttu tää on, että te ette vittu edes tunne toisinne. Mimmikin oli vähän tiedä, että se silleen niin, että mitä vittua. Niin kuin. Sitten mä juttelin mun friendin kanssa myöhemmin, että mikä, niin kuin, kun mä tiedän, että friendi on aikamoinen playeri, niin sitten mä, niin kuin mitä on itsekin ollut, sitten mä olin silleen, että mikä tää kaverihomma oli, että nyt pakko kysyä, niin kuin, tiedätkö, sulta ja tälleen näet vittu. Etkö sä vittu luule, että mä sun niin kuin mimmi yritä pokailla? No, mikä tää kaveripyyntöhomma nyt, niin kuin, että ettehän te vittu edes tunne toisin. Mitä vittu sä hyödyt siltä sen Facebookia ollaan vittu kaverina, kun ette tiedä, että mut kun sä oot sen kanssa parisuhteessa tälleen, että joo, kyllä, niin olen. Mut mitä te niin kuin, tiedätkö, kaverina, jonain vittu Facebook-kavereina hyödyttä vittu, kun ette te edes tunne toisin. Niin kuin, että niin kuin, että joissain tilanteissa mä huomaan, että mä oon edelleen välillä ihan vitun mustasukkainen, mikä taas tekee mikä luo suhteessa oikeasti sitä semmoista, niin kuin, se ei ole suhteelle hyväksi, koska se saastuttaa suhdetta. Mm. Ja sit se saastuttaa myös kaverisuhdetta jonkun verran, ja sit mun friendikin sanoi suoraan, että etkä sä nyt vittu ihan oikeasti luulee, että mä yrittäisin vittu koskaan sun mimmiis. Ja sitten mä sanoin, että no, mun historiassa on ihan vitusti epäluotettavia frendejä ollut. Ja sä lukeudut mun yksi parhaimpia ystäviä. Jotta vitus mun hälytyskellot soi jonkun verran, kun sä yhtäkkiä ilmoitat mulle niinku tollasesti, että sä heität jonkun tuollaisen ihme kaverihomma. Niin sit se oli vaan mulle silleen, että no joo, mut lopeta toi tommonen vittu ajattelu ihan oikeesti. Sitten mä oon, että no sorry, että mä oon välillä vittu ihan vittu ylimustasukkainen. Mä en voi sille mitään.
Mulla ei ole ikin... tai mä sanoin, että mulla oli... En mä oikein tiedä. Ei mulla ikin oikein ollut semmosia mustasukkaisuusjuttuja, mutta en mä myöskään joutunut sellaisen kohteen alaiseksi, että enkä voi sanoa, etteikö se voisi olla mahdollista. Mutta niin kuin esimerkiksi mä en ehkä olisi seksuaalisesti niin kuin mustasukkainen, niin kuin, tai sanotaan näin, että mä olisin täysin avoin kolmen kimpalle, vaikka mies tulee sen mukaan niin kuin esimerkiksi. Ne, jos olisi niin kuin jotain sellaista, mitä kumppani haluaisi. Et siinä mielessä ei, mutta esimerkiksi jos yhtäkkiä Melissa vaikka alkaisi hengaamaan jonkun miehen kanssa ja olisi semmoista, niin, kuin, niin siinä vaiheessa, mä olisin, tai vaikka jos mua ei kutsuttaisi mukaan joihinkin juttuihin, niin sitten mä olisin vähän ehkä voisi olla sellainen, että no, niin kuin tiedät sä, että tämmöisissä asioissa ehkä, mutta kun vaikea sanoa, kun itse en ole ikinä ollut, enkä mä ole ikinä joutunut parisuhteessa myöskään olemaan, tai että mun kumppanikaan ei ole ikinä ollut mustasukkainen, ei meidän suhteeseen mitään sellaisia, niin kuin, sellaista draamaa tai ikinä ollut, vaikea sanoa. No itse on kato joutunut petetyn kohteeksi, niin kuin, tai siis silleen, että mua on petetty parisuhteessa. Ja sitten tota, niin, ja itse on silloin alle kaksikymppisenä, reilu kaksikymppisenä, niittekin oli vähän tietysti semmoinen luonne. Ja sitten sen luonteen korjas itsestään. Että mä oon, silloin kun mä oon parisuhteessa, niin mä oon parisuhteessa ja silloin, kun sä olet siinä, niin sä oot sen yhden ihmisen kanssa. Ja sit jos vittu, sulla ihmisellä niin kuin alkaisi niin kuin kiahtoa muut ihmiset ja tälleen näin, ja tulee jotain vittu pettämisfiilistä, kellä tahansa ihmisellä, niin kyllä mun mielestä siinä kohti pitää miettiä, että onko tämä suhde oikea. Pitäisikö mun niin oikeasti lopettaa tämä suhde ja jatkaa sinkkuna olemista, kun sen sijaan, että sä älkeet toisen sydän. Niin, tai onko siinä sit jotain puutetta, tai sanotaan, mä en sano, niin kuin, että jos alkaa tuolla sellaisia ajatuksia, että alkaa tekemään, niin sitten ehkä kannattaa miettiä, että voisiko tämä olla jotain, minkä kanssa voi työskennellä kumppanin kanssa. Että sä, niin, kyllä. Okei, no sä tykkäät katsella toisia naisia, no ehkä sun muiskin tykkää, ehkä te voitte katsoa pornoa nussiin, että sen kyljessä tehdään. Niin. Niin kuin, meidän idiota vaan, niin kuin meinasin vaan, niin kuin, että et joskus niin kuin tämmöisetkin voi, niin kuin, et jos on jotain tuommoisia ongelmia tavallaan, niin niissä on vaan niin kliseinen niin kuin sanota kuuluukin, mutta puhuminen auttaa. Niin kuin, sitten vaan nostaa sen kissan pöydälle ja kertoo tuntemuksista ja työskentelee. Et se parisuudehan on paari, siinä on kaksi ihmistä. Se tarkoittaa, että kahden ihmisen täytyy olla työskennellä yhdessä kanssa. Et ei se vaan niin kuin, ei parisuuden ikinä mun mielestä, eikä sen kuuluisikaan vaan se, että se vaan on ja se vaan kulkee, vaan se ei ole, vaatii työtä, se vaatii yhteistä aikaa. Sun täytyy olla kiinnostunut sit toisesta ihmisestä, sun täytyy näyttää huolta. Esimerkiksi joskus mustasukkaisuuskin voi olla semmoista, että sä oot huolissa, se on niin kuin osoite siitä, että sä ainakin välität sitä niin paljon, että sä et halua menettää sitä. Tai jos toinen on sellainen, että missä tulee, mä voisin vähän kiinnostaa, niin sekin on sellainen, että se on yhtään niin mustasukka, niin sekin voi olla huono asia. Eli tavallaan niin niin, nostaa kyllä asiat pöydälle ehkä, tiedät sä, että puhuminen auttaa. Ja, meilläkin on yleensä sitten, kun meilläkin on ollut jotain riitoja, niin me ollaan aina naurettu sillä, että siinä me puretaan viimeisen 2-3 kuukauden ajalta kaikki ne huonot hetket arjesta. Niin sitten miksi me ollaan pidetty noita sisällä, kun toi tapahtui, niin miksi et sanonut silloin, että toi oli ärsyttävä piirre, kun sä sanoit tuohon ääneen savu tai käyttäydyt tuolla tapaa, että miksi et sä sanonut sit, niin kun silloin, kun sä ärsytti, niin sä voi ehtiä korjata, eikä sit toista sitä ärsyttävää. Nimenomaan, tätä, niin kun, tämä on just sellainen asia, mikä mua niin kun ärsyttää just parisuhteessa, just jos tulee sellainen tilanne, että niin kun oikeasti tulee riita jostain asiasta. Sitten vaietaan vaan. Mä oon ennen ollut tosi niin kuin parisuhteessa tosi semmoinen vaikenevainen. Siis mä vaikenin ennen aina, mä pakenin riidoista. Mä luulen, että on tosi suomalainen piirre. Joo. Että tosi paljon suomalaisista tehdään tota. Mut nykyään, ei vittu, mä viimeiseen astettiin, että sä silleen vittu piikitän niin kuin, että no niin, mikä nyt on? Mikä ärsyttää? Mistä tää riita nyt lähti, tiiätsä? Ja silleen, ja kun mä en pysty niin kuin vaan jättää sitä, tiedätkö, sitä asiaa selvittämättä, että se vaan jäisi siihen, vaan mä haluan, että se kissa heittää heti pöydälle ja käydään se asia läpi, koska sitten sen jälkeen yleensä, kun on yksi riita, ja sitten kun sitä ei käydä läpi,
Sitten saattaa tulla toinen riita, ja sitten sitä ei käydä läpi. Sitten sitä on kohta oikeasti hirveä kuorma niitä riitoja läpi käymättömiä niinku riitatilanteita. Ja sitten kun niitä aletaan käymään läpi, niin siinä läpikäyntivaiheessa, niin se luo uuden, ihan vittu järkyttävän pommiriidan saattaa jopa luoda. Mulla on näinkin joskus käynyt. Kyllä. Et, niinku, ja sitten se, että vaikka se olisi yksikin asia, jos sitä ei käydä sillä hetkellä läpi, että silleen, että hei, käydään 2 viikon päästä jo asia läpi, niin vittu sen 2 viikon päästä se saattaa olla vielä vittu hirveämpi se riita, vaikka se olisi yksi asia. Mulla oli mun edellinen kumppani, niin silloin oli ärsyttävä, mutta tämä oli tosi hyvä tapa, ja mä haluan vaan sanoa sen tähän, koska joku saattaa, että ehkä koopi joku kuunteli, mutta hän ei antanut mun mennä nukkumaan, jos on riita. Että se riita keskusteltiin, käytiin läpi viimeistään siinä sängyssä, ja niin kuin se ei ikinä, okei, nyt ollaan sovittu, ja sitten käännyttiin niin kuin selkä toisensa päin, ja mentiin mököttään nukkuun, ei ikinä, vaan nukkumaan mentiin joka yö, niin kuin tavallaan niin kuin, että lusikassa, että niin kuin, se on käyty läpi, että niin kuin, se ootti, mä tiesin, että jos on riita tai joku, mä tiesin, että no viimeistään tuossa sängyssä mä joudun käydä sen läpi, ja sitten istuttiin siinä sängyssä 3 tuntia, ja jauhettiin se juttu läpi, tiedätkö, niin pitkään, että se oli niin kuin, se, että meillä ei ikinä ollut päivää pidempää riitaa, mutta se oli niin kuin, se, mä tiesin, että se aina ootti sitten siinä, mutta se oli niin kuin tosi hyvä tapa, ja se, mähän en kannattanut sitä, mähän olisin, vittu, mä jaksa tiedä, mä olisin kanssa halunnut peittää se, mutta se oli tavallaan hyvä, toinen oli niin omistautunut sille aatteelle, ja se, kun se oli niin omistanut, se ei vaan mene nukkumaan ennen kuin se on käyty läpi, ja se pitää huolet, että mäkään en mene, niin se oli semmoinen, niin kuin, että jos joku on siellä samankaltainen, niin se on tosi tehokas tapa niin kuin hoitaa riitatilanteet, tai sille, että se ei kerke paisumaan, mistä äsken puhuttiin, koska se voi paisua, ja paisua, se voi toistaa sen ärsyttävän teon, mikä sitä sun kumppani saattaa ärsyttää. Sä tietysti niin kuin ymmärrä välttämättä sitä, että sä niin koko ajan tavallaan jollain sun teollassa ärsytät sitä ja se kasvaa ja vitutus leviää vaan. No mulla oli itsellään kanssa just parisuhde. Muistan, oliko se avioliitto just silloin, kun oli, niin oli just tollasia tilanteet. Ja mulla oli vielä siihen aikaa puhkes, että mä en tiedostanut sitä sillä hetkellä. Että mullahan puhuttiin, sanottiin monta vuotta, että mulla varmaan on. Niin mulla oli uniapnea, helvetin paha. Ja se oli vittumaista, kun se käytiin se riita yleensä just ennen nukkumaanmeno, jos se oli sivutettu. Sitten käytiin ennen nukkumaanmeno. Voi vittu, kun siinä tiedät, että sä yrität väkisin pitää silmiä auki. Ja et sä käydä sitä keskustelua. Eikä sille, sen takia ne tekee sen. Ne tietää, että sä väsyneenä sä oot heikompi, ne voittaa. Joo. No on laran kofeini, ne on ihan vittu treenin boosterissa. Kyllä. Kohti tulee nukkumaan. Mulla on vittu, mä oon kirjoittanut vittu listan, tiedät sä. Kyllä. Mä otan käymään listaa läpi ja sä itse vittu korkut siinä. Yrität vaan luovuttaa, että pääset nukkumaan, tiedät. Sitten kommentti on mulla yhdessä toisessakin parisuhteessa, kun käytiin tälleen läpi. Ihminen oli eka itse pakeni riitatilanteesta, kunnes, ja mä olin taas sellainen, että mä halusin käydä sillä hetkellä, mä olin oppinut edellisestä suhteesta, mä halusin käydä riitatilanteet läpi, mutta sitten mä aloin olla taas yhtäkkiä, se kääntyikin päälaelle, että mä aloin olla se pakenija, ja sitten siinä parisuhteessa se ihminen halusi selvittää ne tilanteet, ja se teki tätä samaa kanssa, että se halusi käydä niin kuin, mulla ei silloinkaan ollut vielä tyyli, mä en sitä hoidattanut kunnolla sitä uniapneaa. Mulla oli silloin kans se, että se halusi käydä justi, että ennen nukkumaan menoa tai jotain semmoista, että mä olin ihan vitun väsynyt. Sitten sen jälkeen silleen, että sitten vähän pääs kysyä, vittu nukut sä? Sitten olisin, että mä ihan hereillä. Sulla vittu meni silmätkin. Ei mennyt, oon mä tässä ihan hereillä. Kuuluu vaan sellainen rähinä. Joo, sit sä saatte sanoa sille, että vittu sä kuorsasit, enää kuorsannu, mä olin vaan, se oli mun kurkku. Jotain mun piti sanoa tuohon. Niin, sanoa tuosta uniapneasta, niin just ennen lähetystä mä esittelin Tuomolle mun vatsaliakseen, mutta siis mä vaan aika kireässä kunnossa ollaan olettaa silleen, että ei ole kauheasti rasvaa ja näin, niin vittu nukkuminen on helppoa. Ei kuorsa ollenkaan. Mä pystyn nukkumaan, Tuomo, mä pystyn nukkumaan selälleen. Kelaa sitä. Keurakäytä, että wow, se nukkuu selälleen. Se tarkoittaa, että sulla on elopaino niin alhainen, että sä pystyt. Kyllä. Koska kyllä. En mä pysty rakennuskauden normaalisti. Ei mitään, että sä nukkuu selälleen. Se on niin kuin hyvä, kun sä oot happea,
kun saat selälle ja se hirveä kuorsa, niin pakko olla kyljellä, että saa happea. Toi on yksi syy, minkä takia mä dikkaan dietistä ihan helvetisti, ja mä haluaisin revittää niin kuin oikeasti itteni semmoiseen mahdollisimman kireeseen kuntoon, koska siinä kohti, kun mä revitän itteni, puhutaan vaikka alle satasen luokkaa, niin mä voin sanoa sen, että mun hengityksen laatu on sellaista, että mua joudutaan tulla jopa tarkastaa, että hengitänkö mä, koska se hengitys on niin hiljasta, että mä en tarvitse mitään uniapneakonetta, että mulle hävii niinku täysin uniapneaoireet. Et silloin kun mulla oli puhjennut uniapnea, että sitä ei, niinku, mulla ei ollut vielä mitään uniapnealaitteita, enkä mä itsekään tiedostanut, että mulla on uniapnea, mutta eikö sä sano mulle, että sulla on ihan vitun varmaa uniapnea, silloin mä en suostunut tutkitut tästä. Mä olin vielä, naturna harrastin noita hommia, mulla oli, mun natuoffipaino oli 108. Ja vittu, se oli siis sellainen sairas läskikunto kirjaimellisesti. Sitten mä tiputin siitä, mä vedin elämäni ensimmäisen kovimman dietin. Se oli just ennen vuotta 2016, kun lähdin kisaamaan, niin mä revitin, mulla tuli vittu sen dietin aikana salmonellat kaikki, ja mä pääsin tavoitepainoon vittu jo salmonella aikana. Mä olin silleen, että tää ei ole oikein, tää on väärin vittu, mä en voi tähän luovuttaa tätä diettiä, että mä oon päässyt mun tavoitepainoon, mutta en mä voi tähän päättää, koska tää oli taisi liian hyvä apukeino niin kuin siihen, että se paino tippuu. Mä vaan jatkoin sitkeästi syömistä ja tiputin niin kuin luonnollisesti, halusin sitten tiputtaa sen painon. Niin mä revitin sieltä 108. Mä olin vuoden niin kuin oikeasti silleen ihan saatanan tiukalla ruokavaliolla. Ja loppujen lopuksi mä sain just, oliko se päivä vai kaksi päivää ennen jouluaattoa, mun oli tavoite, että mä saan tiputettua sen painon tiettyyn lukemaan, että mä pääsen oikeasti mörssäämään kunnolla jouluaattona. Niin mä tiputin sieltä... Mä tiputin sieltä 106.1 paino. Joo, parikymmentä kiloa. Joo. Niin et silloin oli niinku, ja silloin eksä sanoi, että se joutui tulla vittu välillä yöllä. Se sanoi, että hyvä, että ei joutunut pulssia tulla kokeilemaan, että vittu, onko mulla pulssi kohdillaan, kun ei kuulunut mitään. Joo. Mä painan nyt, ja oli tänä aamulla 106. Joo. Et se on niinku jo, ehkä tässä on kaiken kaikkiaan 6 kiloa vielä rasvaa. Mutta mä oon siis tosi tyhjä, että ladattuna paino, niin se menee heti yli 110 kyllä tällä rasvaprosentilla, että hiilarit on aika ollut alhaalla, että huomaa vaan, että vähän liian nopeasti tippuu, pitäisi vähän enemmän syyä, pitäisi varmaan voisi ottaa joku cheatin tai jonkun, mä itse asiassa kyllä hampurilaisia syön ihan koska haluan, tehnyt mieli, että sillä on helppo dietti, että mä etin vaan alkoholin pois, sokerin pois, tehnyt kardio ja vatsun joka aamu, ja jättän, sit syönyt vaan bodiruokaa, ja sit kun ei syö mitään tuommoista skeidaa, niin en mä tiedä, mennyt ihan itsestään vaan niinku pois kaikki. Niin. Tosi. Mulla oli tänään alimmillaan, niin kuin, mitä mä oon yrittänyt painoa nyt tiputtaa, oliko mulla jossain reilu 109. No sitten tietenkin reenin jälkeen, kun olin syönnyt sun muuta, niin mulla huiteli taas jossain melkein päiväpaino, melkein 115 vittua. Nousa niin. Siis mä en tajua, miten se nousee noin vitusti niin kuin ylös. Kyllä siis on rakennuskauden sen välillä uskomaton paljon, se niin vaan voi nousta ja laskea niin 4-5 kiloa, tiedätkö, niin kuin aamusta iltaan ylipäin. Se on ihan... Joo. Mutta se on, kun sä lataat sitä glukogeenia, kyllä mäkin, jos mä lähtisin tästä syömään, niin kyllä mä olisin hetkessä 110, niin kuin illalla 110 kiloa heti. Meillä on melkein taas 2 tuntia setti. Tästä on hyvä jakso, kyllä mun mielestä. Kyllä. Ihan kaikessa. Me ollaan puhuttu... elokuvista, rikollisuudesta, psykedeeleistä, parisuhteesta. Kyllä. Pedofiliasta. Kaikesta. Mä laitan sen rikollisuuteen tai siihen. Joo. Tämä on hyvä setti, hei. Ihmiset, jotka kuulee tämän, niin voitte laittaa kysymyksiä tulemaan YouTube-kommenttikenttään. Laittakaa siihen aina kysymys podcastiin tuplapiste ja sitten esittäkää kysymys, niin me voidaan sitten Tuomon kanssa käydä ensi viikolla joku Q&A-podcasti läpi sitten. Eli jos haluatte kysymyksenne seuraava jaksoon, laittakaa YouTube-kommenttikenttään kysymys podcastiin tuplapiste ja esitä kysymys. Niin
Kiitoksia kaikille, kiitos Tuomolle. Kiitos. Tiistaina olisi varmaan sitten taas testotonnia tiedossa. No niin, on se. Jos koitetaan, jos pelottaisiin aina niin kuin tiistaisi olisi testotonni päivä ja sitten torstaisi olisi jotain muuta sitten. Niin. Joo. Jeppistä. Eipä mitään olla koodissa. Kiitoksia kaikille katsojille. Muistakaa subscribea kanavaa, peukuttakaa jaksoa sekä laittakaa notificationit päälle. Ja tietysti tsekatkaa description boxi, sieltä löytyy kaikkea siistiä. Ensi jaksoon, se on moro.